Tervetuloa uuden podcast-jakson pariin. Suba-kanava, jos tykkää tästä jaksosta. Muista toki myöskin peukuttaa videota sekä laita notificationit päälle, jotta et missaa seuraavaa jaksoa ja kerro tästä kaverillesi. Sekä description boxista löytyy linkki treeniohjelmatarjoukseen, josta saat hintaan 89 euroa, yli 10 treeniohjelmaa ja yli 30 erilaista ruokavaliota. Nämä treeniohjelmat saat loppujääksi itsellesi ja ohjelmia löytyy ihan aloittelijoiden treeniohjelmasta, lihasmassan kasvatusohjelmiin, voimatasojen nostamisohjelmiin sekä löytyy erilaisia diettejä, kuten esimerkiksi kovaydindietti, sitten löytyy carb cycling dietti, jossa säädellään vähän hiilihydraatteja, löytyy ketoosidiettiä, löytyy erikoisohjelmia esimerkiksi käsien kasvatukseen, pohkeiden kasvatukseen ja jopa se ohjelma, jolla minä itse tällä hetkellä treenaan, eli Dorian Yatesin High Intensity Training Method, jolla on voitettu jopa 6 maailmanmestaruutta, eli tällä kyseisellä ohjelmalla on paljon meriittiä. Joten klikkaa description boxissa olevaa linkkiä, hankit tämä paketti itsellesi, sä et tule katumaan ja sä tulet kiittämään itseäsi sekä minua myöhemmin. Tsemppiä treeneihin ja nähdään podcastin parissa. Pekka on palannut häämatkalta. Mites häämatka meni? Joko tää nauhoittaa? Joo, nauhoittaa. Joo. Ei, hyvin meni ihan. Oli kyllä huippureissu ja pari viikkoa täyttä lämpöä. Ja oli kyllä tosi mukava. Sai ihan olla niin kuin lajista kokonaan erossa. Ja viimeisellä vähän jumppaille hotellisalilla, mutta muuten niin ihan niin iisisti ja kolleja voipi, niin tuli jotain. Miten sä ruokapuolen yleensä sit reissussa? Vedät sä niinku ihan, otat sä vaan ihan lungisti vai stressat sit proteiinin saannista? Ja... Joo, siis sehän on aina ensimmäiset päivät semmoista, että mitenköhän tänään syömiset ja muut, että no jos aamupalan syöpi ja sitten söpi iltapäivällä jotain ja sitten illalla jotain. Niin kuin siis totta kai aina yritti semmoisen jonkun, siellä on helppo taimassa siis proteiinia sille ruoasta saada, kun se astaa pad-taito ja tämmöistä, niin siinä mieli ihan jees, siellä sai kuitenkin aina tupla kanana otti ne ruuat ja silleen sai ihan jees, mutta sitten loppureisusta niin rupesi enemmän ehkä just silleen, että aamupalalla niin paljon kuin vaan napaa sieti ja sitten sen kerran ehkä tai kaksi kertaa maksimissaan söi. Mulla on putos paino 6 kiloa siellä. Toi yleensä siis kehonrakentaja lähtee reissuun, niin se paino vähän valahtaa sieltä alas. Monella kyllä, että taimaa sen lähtee, niin sillä tulee 20 kiloa lisää, mutta meikällä se on toisinpäin. Ja herpekset sun muut sit sen mukaan. Mut siis... Mulla on yleensä, kun mä oon ollut reissussa, niin, tai varsinkin täällä, kun me ollaan välillä aina mennään reissuihin ja syödään hotellissa aamupalat, niin ei siellä ei vittu ole proteiini saatava siellä aamupalat. Et siellä on jotain munakasta, mutta sekin munakas, et mä en tiedä mitä heittää siellä sekaa, tiedätkö, mutta se ei ole niin kuin, no, tiedätkö, kanat. Mä söin, joo, sehän on monesti semmoista, että sillä on se kokki ja siinä on sitten semmoiset keltaiset, tai siis siinä on sitä keltaista lieju, eli niin kuin kananmunat on sinne vaan pilkottu, heitetty sinne sekkaan, ja tuota kauhalla sieltä. Niin mä menin ensimmäisen kerran aamupalalla, sanoin, että 4 kananmunaa, se otti vaan 4 kauhallista sitä keltaista liejua siihen, ja nyt no, paljonkohan tässä nyt oikeasti itse sitä keltuaista, ja paljon niin kuin siis semmoinen, että sä niin kuin osaa sillä arvioida yhtään, niin mä sitten aina keitetyt kananmunat otin siitä, niin tietää vähän siihen. Joo. Veikkeen, että tuolla kyllä oli ihan, kun viien tähän hotelli oli, niin tuolla oli ihan jäätävä hyvät niin kuin valikoimat. Siellähän saisi niin kuin kanaa ja riisiä aamupalaksi, jos halusi. Okei. Moro Henkka. Me istutellaan reissusyömisistä tässä. Kuuluu hyvin. Hyvä. Mulla on ollut yleensä siis vaan, tiedätkö, mä oon vaan sitten ottanut sitä vitu isolaattiin mukaan. Sitten vetänyt sitä aamulla ja sitten illalla, tiedätkö, ja yrittää käydä sää raflassa ottaa pihvintä tällaisen, mutta... Niin, mulla oli noita, otin mä yleensä aina niin kuin aamulla, kun heräsin, niin otin semmoisen 25 grammaa aminohappoja siihen ja sitten mä kävin vähän joko kävelemässä tai sitten käytiin siinä hotellisalilla pikkusen jotain jumppailemaan, niin siitä oli mukava lähteä sitten siihen syömään, kun vähän nälkä tuli ja se on itse asiassa sitten ihan täyteen ja silleen se meni ihan rennosti vaan, kun kyllä tässä kerkiä se 50 viikkoa vettä sitten ihan täyttä bodielämä, niin sen 2 viikkoa sä oot niinku ihan
ei kiinnostanut sille. Ja sitten kun oli kuitenkin häämatka, niin sitä mielellään vasten nautti siitä, että on siellä kahden kesken. Ja ainut mikä homma sillä vähän rupesi ärsyttämään, niin noin naapurit saakeli. Venäläiset siis. Siis ei, sehän ei ole enää nykyisin siis Phuket, vaan se on Saint Petersburg. Ihan niin kuin, siis ei mitään heitä vastaan muuten, mutta no, kaikki tietää ne, ketkä tietää, minkälaisia ne on, miten ne käyttäytyy siellä. Niin ei se, niin kuin se ne, miten ne kohteli niitä taimaalaisia ja muuten. Mulla oli kerran pakko puuttua, kun yksi Marit ja tuohon altalle, ja mä lähdin käymään sitten hotellihuoneelle. Ja sitten mä kuuntelin, kun siellä joku hirveä möykkä on ja siinä käytävällä. Ja siellä niin kuin semmoinen naapurimman kansalainen, niin möykkäsi vielä taimaalaiselle sievelle tytölle siinä jotta, että niin kuin mitä sä tänne tulet, englanniksi yrittivät sönkätä. Se, että hän tulee siivoamaan, että etkä tule, et todellakaan tule tänne huoneeseen. Muuten mulla oli pakko mennä siihen väliin ja sanoa, että antakaa nyt Herran Jumala hänen tehdä työnsä. Että niin kuin tommosia niin kuin ihan jäätäviä niillä ne tuntuu, että ne omistaa siellä kaiken. Ja niin kuin varmaan omistavatkin jo nykypäivänä, mutta meillä, se vei vähän maun siitä. Silloin kun me oltiin Borderin Bulgarian reissulla, meille siivo ei suostunut tulla meidän huoneeseen. Mä en ihmettele yhtään. Henkan kanssa oltiin siellä silloin. Miten Senkka on ollut, oot sä ollut kuinka monta kertaa Henkka Thaimaassa? Kerran sä ainakin oot ollut. En mä olin vaan kerran. Kerran 2 vai 3 viikkoa. Tykkäsit sä? No, siis joo, mutta liian kuuma. Ihan suoraan sanottu. Mä en siinä 2 tai 3 viikossa, niin mä en kerennyt ottua siihen. Että se niin kuin lämpö ja kosteus, niin vittu oli vaan niin kuuma, että tuska. Onkohan se samanlainen ilmasto kuin siellä Brasiliassa? Siis jengi aina valittaa tosi paljon tuosta Thaimaan lämmöstä. Täällä on ollut, tiedätkö, meillä on niin kuin 3 tai 4 kuukautta Brasiliassa niin kuin kesä. Ja se on sitten sitä plus 30 joka päivä. Et nyt alkaa just loppuun se kesä ja alkaa talvi ja sitten on 20-25. Se on niinku mun mielestä prima. Mutta kyllä mä sanoin, että en mä voi mennä treenaamaan päivällä, kun mulla ei ole ilmastointia mun salilla. Voisin hankkia 500 euroa, mutta en ole jaksanut vaan. Sitten mä vaan ootan, että aurinko laskee ja sitten se lämpötila laskee vähän, että mä pystyn mennä treenaamaan. Sitten täällä ollaan koko ajan ilmastoinnin alla. Sen takia mulla on tällainen, mä en tiedä näettekö tuota vihreätä. Ja tuolta oli ilman koostutin vaan, koska ilmastointi huutaa, se mulla on nenäsieraimet ihan kuivat. Kyllä se niinku, oon mä siihen toki tottunut siihen lämpöön, mutta on se suomalaisella aika paljon, tiedät se koko ajan sellaista niinku pahtavaa lämpöä. Vaikka sä 2 vuotta asunut jo siellä, niin sä et ole vieläkään siihen niinku sopeutunut täysin. Mullakin oli just se, että siellä kun päivän koitti tehdä jotain, niin oli pakko mennä vaan niinku varjosta varjoon ja toiseen varjoon, että auringossa oli niin vitun kuuma. Sitten miettii, no vitsi, mä menen rannalle ja niin kuin veteen vilvoittelee. No menet sinne veteen, niin tuntuu kuin olisit täällä Suomessa kävellyt Poreammeessa, että se oli niin kuumaa se vesi, että se ei helpottanut niin kuin missään paikassa. Sitten miettii, että vittu, tässä on niin, kuin niin uupunut siihen pelkkää lämpöä. Että niin kuin se oli meilläkin. Itsellä se oli ehkä vähän niin kuin liikaa. Sitten oli se, kun tiedätkö, ajattelin, no jes, nyt laskee aurinko ja tiedätkö, pistetään vähän jotkut siistimmät kuteet päälle ja lähtee yöhön, niin se kun astut hotellin vittu ilmastoinut huoneesta ovesta ulos, niin ihan vittu littimärkä soi ja sitten miettii, että niinku, ei tässä ole lämpötila eikä kosteus ei ole niinku hävinnyt minne, että se olisi vaan kun olisi valot käännetty pois päältä. Joo, mä tuossa en tiedä näkyykö, ei tämä varmaan tarkenna. Ei tää, no tossa. Aloitko mä käyttää sinun persen vaan, kun näkyy jotain kaikkea? Ei joo, voi mä semmoisenkin näyttää, mutta tossa näkyy hyvin, kun tuli vähän kärähet. Itse se vähän vetää tuon valoa. Onko sulla tupakka suussa siinä? No, mikäs muukka. Ei toi näy tosta oikein kunnolla. No nyt näkyy. Joo. Ihan jäätävästi paloo tosta. Niin. Mutta se oli hyvä, kun sen poltti alakureisusta, niin sitten se ehkä vähän tarttukin rusketus siellä. Eikä se tuntunut. Sanotaanko, että vähän reilu viikko meni, niin sen jälkeen siihen tottu, vaikka siellä oli niin kuin 35 astetta joka päivä. Ja itse siellä Phi-Phi-saarilla niin se oli 43 ollut silloin, kun me käytiin siellä. Me mietinkin, että vähän kuuma siellä snorklatan veessä. Sitten se sanoo, että se oli jo joku yli 40, 42, 43 ollut lämmintä. Niin semmoinen. Mitäs tuo? Ei se ole. No, tässähän tämä vittu hermo oikeasti, kun sai säätää tuossa saatanan kameran kanssa, en ole saada millään toimista.
Mä muistin tuossa palaamisesta. Muuten ihan kaikki ok. Palaamisesta tuli mieleen, että me oltiin, milloin tää on ollut, 2015-2016. Me oltiin Vatasekäs, käytiin treenaa, sitten me mentiin suoraan Sajilta aamulla, lähdettiin rannalle. Me nukahdettiin sinne rannalle aurinkoon. Mä herään joskus 2-3 tunnin päästä, vatanen vaan kuorsaa, se mä olisin kuin, että ai vittu, nyt polttaa. Sitten mä katsoin vatasta, se oli ihan punainen kuin rapu. Siis niin kuin mä en ikinä tyyliin nähnyt niin palannutta ihmistä. Mulla oli vähän pohjaväri, niin mä en palannut niin pahasti. Mä muistan, kun vatanen veti sellaisia niin kuin ihosuikaleita sen kehosta vaan pois seuraavat pari viikkoa. Se oli ihan hirveän näköistä. Ei pystynyt reenaakaan, kun selkä laittoi penkkiin. Mä muistan niitä, kun joskus poltin just selkäni ja sitten salilla mietin, että vittu, kun saa hyvän tuntuman tuonne lapan väliin. Kun tunsa aina aikaa, kun puristin lavat yhteen, kun se palannut ihan niin kuin vittu kiristi yhteen siellä, niin se oli niin kuin, siitä oli vaan hyötyä. Joo. Tuomo on ainakin semmoinen varma, että se varmaan kärvähtää aika hyvin, jos se menee tuonne aurinkoon. Mä oon ollut, joo. Siis toi ihan homma ihan kaa, kun saa painia, mutta niin. Siis... Mä 18. Joo. Ja no solkku on aika paljon edessä, niin mä käytän melkkuu, tykkään käyttää sen takia, kun se jäsa tuohon mun iho sairaushommaa. Että silloin mä vältän aika paljon mitään palamisjuttuja. Mutta 2018 mulla oli pahin palaminen tapahtui silloin. Ja niin mulla oli silloin vielä ruusuinfektio jalassa, jolla mä jouduin sairaalaa sisälle sen infektion takia, ja sitten niin mulle määrättiin tosi vahva antibioottikuuri, ja sitten mulle sanottiin vielä kuumimpana kesäpäivä, tai niin kuin kuumimpana kesänä, että sä et saa olla yhtään auringossa. Miettikää oikeasti, kun oli sellaiset yli 30 asteen helteet, yritä välttää siinä sitten aurinkoa. Mä muistan, kun mä kävin ulkoreeni radallakin. 2018 oli se hirveä helteä kesä, mä muistan. Oli. Mulla oli just tolleen, kun Pekka näytti ton foton tuossa noin, niin mulla oli mennyt ihan... Mulla oli ihan punainen koko niin kuin iho ja selästä ja kaikkialta, ja mulla oli sillä, että olisi voinut repiä niin kuin tyyliin ihoa, että se palo niin herkästi. Että... Se antibioottihan se vissi on, että se kuurin ottaa, ei saa olla auringossa ollenkaan. Että... Tuolla reissussahan kävi just tälle tuttava pariskunnalle semmoinen, että 5 päivää joutui olemaan sairaalassa, kun saa sen vatsataavin siellä, niin sitten se niin kuin tietysti antibioottikuurit ja muut, sitä aurinkoa piti vältellä, no yritipä vältellä tuolla sitten. Menee vähän niin kuin reissu pilalle sen takia, mutta... Eikö siinä roakkuta, niin siinä aknekuurissakin, niin siinähän on vissiin kanssa. Vai mikä sen nykyinen? On. Siinä on akne. Siinä on se... Joo, siis tuohonhan on tuohon mun ihosairaushommaan vähän niin kuin se sama lääkitys periaatteessa, mutta mä en ikinä sitä lääkitystä ottanut, koska mulle sanottiin, että joo, että sulla voi kuivua sun iho niin pahasti, että sulla alkaa kuoriutua se iho kunnolla ja kaikkea. Ja sitten mä sanoin, että no mä kärsin muutenkin välillä tämän ihon kuoriutumisesta, niin haluaisin mä nyt silleen niin, että mulla alkaa mennä mun iho vielä huonompaa kuntoa, ehkäpä siitä lääkityksestä, niin mä en sitten ikinä sitä lääkitystä ottanut. Ja naisillehan sitä lääkettä ei... naiset, jos ottaa sen lääkkeen, ketkä sairastaa niin kuin ihosairaushommaa, niin niillä saattaa kuolla niiden hedelmällisyys kokonaan, kun se on niin vahva myrkky se niin kuin lääkekuuri. No. Sä oot niin kuin huomannut sitä melkoista itse hyötyä siihen. On. Et mulla on aina välillä taukoa siinä. Kyllä mä vedin tuossa varmaan joku puoli vuotta sitä melkein putkea. Ja nyt mulla on ollut sit varmaan joku 2-3 kuukautta reikkiä. Siis kyllä mä huomaan heti. Mä voin sanoa sen, että mulla on lopullisesti mun ihon pigmentti muuttunut sen käytön takia. Mä en enää ikinä muuttu niin vaaleaksi kuin mitä mä joskus on ollut. Se niin kuin, joskus mulla on vähän sama. Niin mä joskus lätkin sitä sen verran, että mulla vaan, niin kuin, se vaan jotenkin muuttui lopullisesti pikkusen tummemmaksi. Lisääntykö teillä luomet miten paljon sen kanssa? Ei. Okei, koska ei mullakaan, hirveästi. Mä en tiedä lisääntyykö ne, mutta ne niin kuin, jo mitä sulla on, niin ne muuttuu kyllä paljon tummemmiksi, että ne tulee sieltä niin kuin esille kyllä. Mä huomasin itse, että mulle tuli niitä luomia, mutta ne sitten hävisi pois sitten, kun se jätti pois. Että silloin, olisiko 18 juttu ollut, ei kun se oli 19, kun lähdettiin palille, niin ennen sitä laitoin sitä ja kokeilin, se oli kyllä hyvää. Todennäköisesti nyt, jos olet laittanut, ei olisi palannut ehkä niin pahasti tuolta nuo paikat, koska kyllä se auttaa siihen auringon säteilyyn tai UV-säteilyyn. Kyllä se jeesaa. Kyllä. Mä sain hauska tarina tuosta melkusta, kun mulla oli jääkaapissa millin ruiskumelkkuu,
ja sitten millirusku kasvuu. Ja auta armias, kun ne meni kerran sekaisin. Mä laitan sen koko millin. Sitä... Sitten mä laitan sen... joskus kertonut. Joo, sitten mä katon, laitan sitä jääkaappia, mä katon, ei vittu, mä just laitoin millin. Siksi on se nahas. Mitä vittu sä enää teet siinä? Et jos se on joku oraalinen, sä voisit tukea sormet kurkkuun ja oksentaa se. Sitten se oli siinä, mä olisin, että voi vittu, tästä tulee kyllä paska. Ja sitten sitä laattaa lenssinä. Alkoiko polttelemaan myös kehossa silleen, ja sehän tekee, jos sitä lyö vähänkään enemmän, niin se saattaa tehdä sen jäätävän efektin. Sen, että joo, ja sitten se saattaa tehdä se efekti, että sulla alkaa kehossa tuntua semmoista, ihan kun sun keho kuumenisi. Niin kuin. Ei sulla ikinä melkoistunut sitä? Mutta, siis mulla ihan niin kuin suihkuna oksennusta lähti tulee. Mä oon tehnyt samaa. Mutta siis mulla oli se just, että sama. Vittu, mitähän mä olin? Monta tuntia vessanpöntällä. Kyrpä pystys, oksennan. Vittu, siis se, en mä tiedä, mulla se niinku toimi vitullisen lipidon nostattaja. Mä oon kuullut just mun frendi. Joo, mulla kai jo mun frendi sanoi samaa, että pelottaa, että tulee se ihan jäätävä lipido siitä. Oh. Mutta kun en mä oo kuullut hirveästi, että mun kellään kaverilla olisi ollut sitä, eikä itselläänkään siitä ole. Kyllä se tekee sen, mutta se huono olo on ihan jäätävä, siis tuntuu, että tekin niin oksentaa. Se on ihan kauhean olo, ja sitten vittu oksentelet vessasi ja muna pystyisi ja mietit, että vittu, tässä on kyllä niitä taas elämän huippuhetki. Mulle tulee siitä se ihan jäätävä, se, mulla palaa sen aikana, niin kuin tuntuu, että niin kuin rasva tirisee, ja siis se kehon lämpö on jotain ihan käsittämätöntä. Siis mulla on ihan tajuttoman kuuma, kun mä laitan sitä. Meneehän se menee 5 minuutissa semmoiseksi aivan punertavaksi se iho ja semmoiseksi just niin kuin ihan kuumus. Vaikka tosi pientä, niin kuin, oliko se 0,1 tai jotain semmoista. Sitä laittaa. Ei sitä kannata liikaa just laittaa. Noin. Mutta... Sitten itsellä ei ole mitään tollaisia. Ei mulla ole mitään kuumatuksia tai punotuksia. Tai... Kai se on jokainen reagoi vähän. Näin jäällä vaan seisoo, kun sä laitat melkkuun. No, mutta siitähän on tehty se niin kuin vähän vasta, mikä se on se toinen versio, mikä on, niin kuin, mistä on jätetty tämä niin kuin rusketus, ihan pigmenttipuoli pois, minkä pitäisi just toimia vaan tällaisena niin kuin libido-lisäajana. Siitä on niin kuin sellainenkin versio. Mikä on se, kun laitetaan onkohan se, mitä pornotähden? Mä mietin, onko se just sitä, mitä pornotähden. Ei se ole se niin kuin välitön kankilääke, mikä isketään suoraan munan varteen, vaan siis tällään, no tässä pitää googlaa, kyllä se niin kuin löytyy. Mulla on kaveri, ei mainita nimeä sitä, mutta se oli just, olisiko se ollut Taimaassa vai missä se oli, ja se oli sitten just siellä injektoinut sitä, että silloin sitten naiset odottamassa siinä, ajatteli, nyt on hyvä ilta tulossa, niin sä vaan sanoit, että Timo, älä ikinä kokeile, että se on elämä hirveä kokemus, että niin kuin se kyrpä paisui niin kovaksi, se oli niin kipeä. Ja se on, että se vaan niinku sattui ja vaan itki käytännössä niinku sikiöasennosta. Ai vittu, tää sattuu niinku, että monta tuntia sellaista. Mut jos Viagroista puhutaan, niin kaikki me ollaan varmasti testattu. Ollaan nyt rehellisiä. Ja vaan vaikka ei tarvikaan, niin joskus niitä on kyllä testattu. Niin... Sitähän kannattaa testonkinkaan ihan pieniä määriä käyttää. En mä Viagrasta tiedä, mutta siis Tadafil. Se on semmoinen, niin kuin, mulle ei tule sivareita siitä, ja se kestää mulle 3-4 päivää, niin kuin nuppilentaa ihan, tai siis ottaa eteen ihan niin kuin hetkessä, ja koko ajan semmoinen niin kuin valmiustila päällä tavallaan. Sitä jengi vetää paljon ilmaa. Mä varmaan kokeillut kaikki. Niitä varmaan kokeillut noin kaikki läpi jo. Nuorisolla on tuleva se villitys siihen, että ne ennen reeniä vetelistä ja just ennen lavalle nousua ja muuta tämmöistä, niin mä en tiedä. Ja voimannostopiireissähän se on tosi suosittua, kun lähdetään jonnekin oikeasti kunnon koviin näihin matekisoihin ja muihin, niin on ollut juttu, että siellä on ennen roskikset täynnä. Mä juttelin yhden jän kanssa tuosta hommasta, niin just noista kuurittelusta ja kaikista, niin se sanoi vaan, että ihan pieni määrä oikeasti, niin se parantaa jotenkin niin kuin verenkiertoa ja kaikkea. Niin kuin se ei saa moneen juttuun silloin, kun on niin kuin vaikka olisi korvaushoidolla tyyliin, niin ihan pieni määrä kuulemma. Se on ihan joku murto-osa. Eikö se ole sydänlääkkeeksi tehty alun? On. Jatkee verenpainetta. Kun sun verisuonet laajenee, niin silloin sun verenpainet. Kyllä. Mutta en mä niin kuin...
Mutta sitten sitä, jos sitä ottaa vähänkään liikaa, niin se käy, se verenpaineen nousuhan käy silloin. Että sehän on hyvin pieni määrä, mitä sitä pitää ottaa. Kyllä. Brasilias aika moni käyttää, mä oon vaan kuullut ja huomannut sitä, että täällä on muutenkin aika hurja toi lääkekulttuuri täällä Brasiliassa. Niin kun, että siis täällä urheilijoilla, keurakenteillä, niillä ei ole lisäravinne sponsori, niillä on roina sponsori. Ne mainostaa ihan niin kuin, hei käyttäkää mun kuponki, kun käytte tilat tuosta noita. Niin kun, se on tosi yleistä täällä. Tosi hurjaa. No vittu, kun saisi tännekin tuolla se kuponkisysteemi. Ja sitten huomannut noita joltain romanialaisilta ja näitä kansakilpailijoilta, kun ne mainostelee tuolla Instagramissa, niin paras oli justkin joku, niin ihan pokka. Se oli, mutta itse asiassa on nykyisin IFBB Pro, se joku Iaklef ja IFBB Pro tämmöinen. Mietin jostain tuota Itäblogin maista, niin se ainakin yhdessä vaiheessa, niin ei sillä ollut mitään lisäarvoa, niin mainostaisi, vaan Vermodin mainoksia oli täynnä, vaan Instagramiin se ei ne koko ajan, vaan sitten itse tuolla mainostelet jotain aminohappoja ja muita, niin sitten se on pikkusen se kulttuuriero. Näkyykö tässä aatas? Remelan, eli PT141. No on nyt peptidejä. Joo, mutta siis niinhän se on peptidi tämä melkkukin. Niin on, melkkukin, kyllä. Henka oli jääty. Sensori iski. Joo, cancel. Jäis kuva meidän jumeen. Jää. Sä voit kokeilla käynyt sitä kamera uudestaan. En mä osaa. Mä laitan siihen joku kivan kuvan sun päälle vaan. Nalle pussi heitaan jotain. Oottekö te muuten, kun te tiedät, että äijät kattoo kans leffa ja tälleen, niin oletteko nähnyt sen uuden, se, kun tehtiin Nalle puhetta kauhuleffa, ihan älytöntä. Sitten mä en tajua, miksi se tuli, että joo, tehtiin Nalle puhin noista leffoista, niin tehtiin kauhuelokuva, siis se pääsi leffateattereihinkin. Se oli IMDb:ssä saanut niin paskat arvosanat kuin 3.5, kun se oli. Joo. Mä katsoin sen jankaa, että tsiikattiin sitä, kun digataan tsiika kauhuleffa, mutta en mä pysty katsoa tällaista, että tää on niin järkkyy B-luokan sontaa, että niinku se oli hyvin tehty kaikki ne niin kuin raat kohdat, mutta näyttelijä, se, ketä siinä oli, ketkä oli näyttelemässä, niin se oli niin, kuin niin paskaa. Ja siis se kameran kuvanlaatu oli jotain niin järkyttävää, että ei sitä pystynyt katsoa. Ja sitten ne, miten oli joku Nalle Puh tehty tai joku, niin niillä oli sellaista päänaamarit tyyliä. Sitten oli vähän maskeerattu täältä näin. Niin kuin, että, joo. Mä näin sitten jonkun arvostelun, että se oli niin kuin maailman huono elokuva tai joku tämmöinen. No, sekin titteli. Kyllä, niin. Sitä se on. Niin. Eli se pitää ehdottomasti kaahtaa. No, sitähän se on joku, mä muistan se varmaan paskileffa, mitä mä oon yrittänyt joskus katsoa, oli se Shark Tornado. Että tornado nappaa joku haiparvi, sit se menee maalle, sit niitä haita lentää pitkin kaupunkiin, ja hait syö kaupungissa. Mä tiedän sen. Ja nyt on jotain kolme leffaa tehty, että se, niinku, se niitä on joku trilogia ihan, niinku, miten se voi olla niinku. Eikö siinä ole pääosassa se Pearl Hillsin, se entinen näyttelijä, joka kuoli, se sen kikkurapääjä, mikä oli siinä vanhassa Pearl Hills. Joo. Tiedän, se saa ihan älytön. Huonoista hyvin, niin mä katsoin, sano vaan. Jaha, niin mä katsoin lentokoneessa sen The Playlist, ootteko te nähnyt sen Netflixistä? Kuulostaa sarja, minisarja. Se kertoi sitä Daniel Ekistä, sitä Spotifyn perustajasta. Me katsoin sen. Joo, se oli kanssa ihan hauska semmoinen. Mutta se oli fiktiona, se oli vähän fiktiona. Joo. Mutta yllättävän niin kun samannäköiset oli ne näyttelijät kuin mitä ne oikeat henkilöt. Okay. Katteli huvikseen. Niin, siinä oli vain just se hauska, ei tämä mikä spoili ottaa muuta kuin suuri osa tietää sen, miten se nyt on ehkä mennyt se Spotify-homma, mutta ensin niin kun tyyppi tulee miettimään, että miten näille artisteille saisi rahaa, kun nämä levyyhtiöt viepi niiltä kaikki rahat. Sitten se niin kun mietti, että joo, jotenkin pitäisi saada enemmän rahaa. Sitten se niin kuin saa sen spotin vai menemään eteenpäin sillä olettamuksella, että artistit suosii sitä hommaa, että Spotify jakaa niin kuin kaikille sen musiikin, mutta
ne saa sitten ne artistitkin sitä rahaa, niin lopulta se, kun vuosia menee eteenpäin, jätkä itse on sillä sitten se levyyhtiöitäkin korkeammalla oleva kaveri ja näyttää tyylin keskisormelle kaikille artisteille, että ne elää jollain saavat joku 10 € kuukaudessa tyylistä. No joo, toi on jännä, koska mä just katsoin itse asiassa sen Elvis-elokuvan, missä me puhuttiin Tuomon kanssa, koska Elviksellähän ihan on niinku rahaongelmia. Kukaan muu ei ole niin varakas niin kuin artisti ja sulla on rahaongelmia. Se oli Pers Aukinen yhdessä vaiheessa, koska toinen ihminen, se manageri, nussi sen rahat. Ja sama oli tällä, just eilen katsottiin Melissan kanssa tämä vittu, mikä tää leffa, ootas nyt, tää tumma, vaaleetumma naislaulaja, Amy Houston. Whitney Houston. Whitney Houston. Houston. Niin. Mulla mielessä sekä se Amy Winehouse, mutta se Houston, niin sekin oli Pers Aukinen yhdessä vaiheessa. Se oli vielä parempi kuin Elvis, että se niinku oikeastikin miljoonia kanssa. Se on uskomaton, että jengi niin saa miljoonat ja sinne aina onnistuu silti, tai ei aina, mutta se useasti onnistuu kusemaan tai joku pumppaa sieltä kaikki pihalle. Että ei se välttämättä ole aina niin kuin levyyhtiön takia, kyllä ne joskus vaan itse vaan niitä toheloita sit sen toimintansa kanssa. Mut mä sanon, että jos dikkaa tsiikaa tollasia, just tommosia tosi tapahtumia perustuvia, niin kannattaa katsoa se Uberi. Uberista kertova se Pump It Up. Siinä näyttelee se, mikä lyhyit, se mikä näytteli tuossa Don John-leffas pääosissa ja Kolmas kivi auringossa näytteli sitä poikaa. Ja mikä hemmetti sen näyttelijän nimi? Pump It Up kannattaa tsiikaa, se on Showtimella esimerkiksi näkee. Ja se on ihan törkeän hyvä sarja, siis ihan sairaan koukuttava. Kertoo siitä, kun se jätkä lähtee perustamaan sitä Uberia. Oletteko te nähnyt sen Physical 100? Oh. Siis mä jäin koukkuun. Mä katsoin sen. Mulla on pakko katsoa sen niinku suoraan. Siis, se oli siisti joo aluksi. Mulla vaan, itse asiassa me joku muukin taisi siitä sanoa jossain, että olikohan se itse asiassa sireeni, mikä tai joku sitä sanoi, että kun se, oikeasti se leikkaus, niin se oli niin raskas kuin vittu, että yksi henkilö tippui sieltä roikkuvat siellä katon rajassa niin, ja tippui sinne, niin. Se toista ja toista ja toista, ne kiinalaiset sillä vaan mitä eteläkorealaisia nyt oli, eikä ne huutaa kaikki sinne sen 3 kertaa peräkkäin se sama, En pystynyt katsoa sitä sen enempää. Ihan oikeasti miten raskas oli. Ilman ääniä tietysti olisi ollut katsoa. Mä katsoin just, mä Timolle suosittelen sitä, mikä tuli just Netflixiin, se uusi sarja, se Piiffi. Tänään katsoin just viikan jakson siitä, niin se oli hyvä. Kertoo rattiraivosta. Miten voi kaksi ihmistä, kun törmää autoillaan toisiinsa, millaiseksi biiffiksi se voi mennä, kun kummatkin on rattiraivoja. Kuinka kummatkin oikeasti alkaa piinaa toisissa ja yrittää saada toisen kiinni ja pilaa se elämä ihan totaali. Ihan vitun hyvä sarja. Kaikki se siitä on vissi. Kyllä, kyllä. Mä katson kaikki tuollaista hullua. Dexter on mun ihan lemppari sarjoi. Ai vittu, täällä olisi Arnold Classic nyt lauantain tai viikonloppuna. Vähän just... Ai niin se on. Se, mä just mietin, että meneekö mä katsomaan sitä. Että... Vähän niin kuin tiettekö te... Vähän niin kuin, että mun pitäisi. Mä oon nyt täällä Brasiliassa, mä oon alkanut tutustumaan jo näihin kehonrakentajiin, tai mä oon tässä Brasilian body-skenessä vähän niin kuin mä alkan tulla mukaan, tiiätsä. Mun pitäisi mennä tuonne, mennä morottaa, heittää läppää, Jerry, ei ole mestoa, että tehdä näitä. Mut vittu, kun en mä jaksa lähteä tässä mun toimistosta edes mihinkään. Sitten mä voin katsoa niitä tosta sillai, se olisi kiva kyllä, että sit voisi tehdä vaikka YouTube-video, mä voin tehdä sitten niinku rahaakin sit reissusta, tiiätsä. Mä menen sinne, kuvaan sen reissun ja saa pienen lomareissun, tiedät, saa hotellista se näin. Mut en mä tiedä, vittu. Ei jaksa. Ei ole just tämä. Onks tää nyt sitä, että mun mielestä on tullut vanhoja? Koska 20-vuotiaana ihan sama mitä kello oli, jakso vaan menee, tiedätkö. Nyt alkaa olla silleen, että en mä tiedä, ehkä mä oon tässä vaan lintujen kanssa kotona. Vai onks tää sit sitä, että mun elämä on niin vittu jees täällä, että mä enää kaipaa, että en mä enää halua lähteä, koska tää... Mä oon niinku vähän niinku, että miksi mä haluun mennä sinne? Väitän, että osa on sitä. Sä et enää niinku... Sun ei tarvi väkisin lähteä sieltä hakemaan jotain. Sulla on kaikki hyvin siellä. Ja... Mä mietin tässä siitä, että kun me ollaan kaikki käyty joskus katsoa kisoja, niin se on aika raskasta. Se on vitu istut siellä ja ryysis tungos. Et saa syödä omia ruokia ja sitten syödä jotain paskaa, sua heikottaa. Ja... Mutta en mä tiedä, siellä olisi pari kaveria, näkisi sekin, niitä. Sekin olisi kokemuksena äijälle varmasti magea, koska se, että... Sitten saattaa vituttaa se, että sit kun sä et ole mennyt sinne, niin kun siinä helposti tulee just se, että
tulee se mukavuuden halukkuus, just se, että on niin kuin sille omalla mukavuusaste levelillä. Ja sitten kun pitäisi lähteä jonnekin, niin kuin, mutta sitten kun on niin, kuin niin hyvä olla siellä, missä tällä hetkellä on, mutta sitten se saattaa olla, että se saattaa myöhemmin sitten ottaa päähän, jos sä et mennyt sinne. Toisaalta mä olin kyllä eilen aika pitkällä matkalla, että mä en tiedä. Mä makasin sen riippukeus koko päivä, syön vaan psykedeellä ja aamusta iltana. Mä olin se, aurinko nousi, mä menin sen mulle repullinen erilaisia substansseja. Siinä mä aina vähän silleen neppailin siitä vaan ja sitten mä lähdin siitä riippukeus, kun aurinko oli laskenut. Mut tänään vähän vaikeampi päivä, mutta tota, en mä tiedä, vähän tullut semmoiseksi niinku. Ei vaan jo. Onko teillä tällaista? Oletteko te huomannut, että alkaa olla vähän semmoinen? On, että ei niinku muakaan esimerkiksi. Niin, no okei, yleensä siinä on aina sattunut olemaan jotain menoa, mikä on sovittu paljon aikaisemmin. Mutta esimerkiksi nuo kehonrakennuskisat Suomessakin, niin en milloinkaan mä olisin käynyt viimeksi katsoa. On sitä nyt, no tietysti korona oli toki nyt tossa, niin se vähän. Ei, mutta ei niinku ole semmoista tietkö palavaa intoa niinku nuorempana silloin, että sitähän oli joka ikinen vuosi siellä kisoja kahtomassa. Ja nythän se olisi vielä tärkeää nimenomaan sunkin, niinku, että sä joo, vähän niin kuin olisit velvollinen menee sun seuraajan. Joo, ja vaan, kyllä mä niinku, joo. Ja mä ajattelin, että tuossa, eikö se syyskuussa nyt ole SKL:n kisat? Eikö ne aina ole silloin niin ollut? Tuonne vähän aina vaihdellut, mutta mä mietin, että nyt sinne, laitonkin mä itse asiassa viestiä sitten tuonne SKL, että ehdottomasti kyllä tulen katsomaan, jos vaan on aikataulut semmoiset ja pääsee töistä vapaata ottamaan ja muuta. No yleensä sitten, ne on enemmän kuin viikonlopun reissu ja täältä kuitenkin ajaa aina, niin pitkän matkaa sitten sinne. Mutta ja sitten noista puheenjohtajalle, niin mä tänään ostin itselleni Pro-kortti. No niin. Paljon se on vuodessa? Se oli $270, kohan se oli. Niin. Joo. Mutta se on. Joo. Sä menet tänä vuonna kisaamaan nyt, eikö niin? Joo, ja kyllä mä nyt päätin sen löyn lukkoon sen kisan, että mikä se on sitten. No mikä se on? Kerro meille. No siis se on toi, voi mä sen paljastaa, kun se on 18. päivä marraskuuta, niin Atlantic Pro, sen mä menisin käymään. Missä se on, Jenkeissä? Joo, se on Fort Lauderdaleissa, Floridassa siis. Joo. Sinne pääsee, niin kuin olisi sille ajankohdallista, nyt tässä on, pitäisi nyt on, huhtikuuta on nyt, niin varmaan tuossa kesäkuun puolivälin jälkeen sitten vähän laittaa taas tahtia koneeseen ja sitten kohti kisoja. Siinä on sellainen 5 kuukauden valmistautuminen sitten, että nyt otan vähän tämmöisen iisimmän jakson tähän ja reenailen pikkusen vähemmän ja semmoista on niin kuin. Pitää kuitenkin muistaa tuo palautuminen. Sitten se kisadietti kuitenkin menee niin hyvin sitten yleensä aina, kun se on pitänyt siinä taukoa sitten kaikesta ja reenistä ja muusta. Niin. Tai ei mennyt kokonaan reenistä pidä taukoa, mutta mä reenaan vaan sen 4 kertaa nyt viikossa. Mites muuten Pekka, sä kun olit tuossa välissä vähän niin kuin, no en nyt pois maisemista, mutta niin kuin podaus oli vähemmällä ja some oli niin kuin podauksen osalta sivus ja tälleen, niin mitä sä teit siinä välissä? Oliko se vaan selkähän sulla nyt oli välispaska, mutta oliko siinä joku, että siinä oli muita elämänhommia vai mikä siinä niin kuin? No ei, sehän se selkähomma sillä oli, se niin kuin sitä olikin siinä meidän podcastissa puheen, niin sehän se vei aika paljon siinä. Ja ei mua sitten oikein kiinnostanutkaan tuolla somessa. En tiedä miksi, ei vain kuin kiinnostanut. Jos ei sun työ, niin ei mulla ole some, jos se ei sun duuni. Joo, ja kun, niin, ja kun mulla on kuitenkin tuossa päivätyö koko ajan taustalla ja muuta, niin se ei ollut sellaista pakollista, mutta tai niin kuin ei ollut pakko päivitä. Miksi mun niin. Ei mulla ollut oikein mitään kerrottavaa siinä. Valittasin vain joka päivä. Reenasit sä silloin kuitenkin niin kuin ihan tavoitteellisessa mielessä koko sen ajan niin kuin eteenpäin? Ei, niin, Pekka muuten, Henkka on siis erittäin päätevä manuaaliterapeutti. Niin kuin. Okei. Okay. En ole Pekalle silloin jotain viestiä laitoinkin. Joo. Jotain pisti, sekoota aina. Viesteli jotain. Joo. Siis se oli sitä, voihan se nyt vielä tässä 30 sekunnissa kerrata, mutta se 20 syksy, 20 talvi, 21 kevät, kesää. Ne oli semmoista, niin kuin vaan, yritit vaan päästä takaisin, että pystyt tekemään edes normiduunia tuolla ja että saat vaan sen silleen kivuttomaksi sen selään. Niin sitähän se oli, että en mä niin kuin tavoitteellisesti reenannut, koska se oli semmoista aikaa, että ei oikein niin kuin
mä halusin, että se selkä pitää olla oikeasti kunnossa ennen kuin mä rupean täysillä sitten tuohon panostamaan sitten taas tuohon kilpailuun tai kilpailemiseen. Mut nyt se on ollut sikaa hyvä. Vitsi, että on mukava ollut. Mukava ollut. Ja lentokoneessakin 13 tunnin lento, niin ei se mulla selkään koskenut. Poloveen kyllä koski, kun pitää sillä sika-osastolla matkustaa, kun ei ole vielä niin hyvät niksat, että pystyisi bisneksessä menemään. Niin se oli kyllä ihan tuskaa se lentomatka. Henkalo sekä poloveen ja sika. Henkalo on leikattu selkä kanssa, eikö niin? Joo. Oliko se sama leikkaus? Miten te eros? No luultavasti samaa välilevypaskaa mullakin siellä leikattiin. Kun... Joo. Paino hermoa ja jalasta meni sitten lopuksi voimat ja tuntokin ja se iskiaskipu oli niin, kun se ei lähtenyt missään vaiheessa. Ihan sama, makasitko vai seisoitko vai mitä, niin se tuntuu, että koko ajan tekisi mieli repiä jalka irti. Niin... Sitten kun se onko ei se... niin... Onko se mennyt sulle? Onko sulle mennyt se uudestaan sen leikkauksen jälkeen? No mun leikattiin vasta viime lokakuussa. Siis ei viime lokakuussa, vaan vuosi sitten lokakuussa. Niin, on puolitoista vuotta sitten. Niin, mutta ei siis ihan hyvin se on kestänyt nyt. Että juu. Kyllä mä senkaan just hypin lumilaudankaan ja salin reenaan ja muuta, mutta mulla on silleen, että kyllä mulla jäi siitä silleen, että jos mä vaikka nykyään yritän tehdä raskaita vetoja, tai vaikka kulmasautuukin raskaammalla painolla joku 130-140 kiloa, niin aina kun mä lasken sen sinne niin kuin ala-asentoon, niin mä saan sen, mulla juilasee tonne jalkaan se sama hermokipu, mikä niin kuin oli silloin päällä, kun se oireili. Että se on vähän pistän silleen miettiä, että hakkaako sitä nyt niin kuin sitä vasten vai... Pitäisikö jostain liikkeessä vähän niin kuin himmaa? Mulla se hävisi sen kolmannen pullistuman jälkeen se just toi, että kun se kolme kertaa meni, niin sitten ei mulla enää tullut. Mä voin kulmasovussa mennä ihan vaikka tänne niin kuin alle 90, ei mulla käy sinne enää millään tavalla. Voin rykiä vaikka niitä painoja, mutta ei keskustella tänään täällä mistä selän reenaamisesta tai mistä. Siitä on ollut tuolla ihan tarpeeksi. Keskustelua, kuten varmaan moni on huomannut. Meitsillä on vähän, kun puhuttiin noissa kisoista, niin mulla on vähän kutkuttaisi mennä nyt kisaamaan. Ihan vähän. No niin. Sä oot siinä hiljaa istunut. No kun vittu, kun mä kiisen sit koko ajan. Mä kiristyn nyt ihan itsestään. Mä kiristyn ihan järkyttävän vauhtia. Mulla on kaikki niin kuin, mulla vaan klikkaa ruokavalio, mun treenisuunnitelmat, kaikki klikkaa. Tosi hyvin. Tässä on vaan pari muuttuja. Mun pitäisi vähän haluaisi pikkusen lihasmassaa. Mä menetin vähän lihasmassaa tuossa muutaman syyn takia. Pitäisi saada vanha menetetty liha takaisin. Täällä olisi tosi hyviä kisoja. Alkaa niin kuin kahden kuukauden päässä semmoinen niin kuin kisakausi. Ja se on vielä tässä osavaltiossa, että mä voisin mennä autolla reissaan itsekseen niihin kisoihin. Ei tarvitsisi edes lentää tai mitään tällaisia. Se olisi tosi helppoa. Tosi paljon. Kaikki nämä... Brasilia bodyskenen äijät olisi siellä taas ja näin, että se olisi niinku, vähän tekisi mieli, mutta sitten taas meillä on niitä suunnitelmia, että me ehkä lähdetään muuttamaan tästä, missä me asutaan nyt, ja se prosessi, että mä alan siirtää mun salia ja sun muuta, niinku, että siihen ei ehkä ihan niinku kisadietti mahu sit siihen yhtälöön, mutta vähän, mä mietin kanssa, että jos mä menen sinne Arnoldin kattoon, niin ennäs jos sitten siellä aikakin henkselit lähtee irti ja sit on silleen, että nyt on pakko lähteä kisaamaan tai sitä. Kyllä se vaan on, ketkä on käynyt kisaamassa jo, kun se menee katsomaan jonkun kisoa tai ei tarvitse kenenkään kaveri edes kisata, niin kyllä siellä aina tulee niillä henkilöillä semmoinen kisafiili. Pitäisikö sitä itsekin, että on toinen siis. Ei sitä tarvitse, ketkä on kisannut, niin se tulee eläköityä ja lopettaa. Varaa se vaikka Jerry Ossi, taas on se menee tänään. Minkä se sekä Jerry on? Onhan se katoa varmaan, eikö se ole yli 50 Jerry jo ihan reippaastikin. Saatana se vanhene ikinä, se on aina ihan saman näköinen. Niin on. Hei ihan oikeesti, jos mä menen vielä kisaamaan nelikymppisen, niin oikeesti nyt sit joku tulee oikeesti laittaa kaplot mun rattaan ja sanoo, Timo, ei vittu enää, rauhoitu nyt. Kyllä mä sanoin, että kyllä niin kuin, mä olen jotenkin, en mä tiedä, mulla on vähän semmoinen, että en mä nyt enää nelikymppisenä voi tuoda vittu. Mun pitäisi olla sitten jollain niin oikeassa olympiatasolla, että se niin nyt vähän niin kuuluu, mutta jos mä niin kuin, en mä jotenkin tiedä, että sä,
enää niin vanhana. Minkä ikäinen toi Perneli on, niin kuin Jani? Minkä ikäinen Jani on? Perneli. Minkä ikäinen se on? Se on varmaan lähemmäs 40 just, mutta Pernelihan aloitti niin kuin kehonrakennuksen vasta joku 2-3 vuotta sitten, 4 vuotta sitten. Että se on ihan niin kuin... Mutta no, se olisi niin outoa, että jos gameist voisi, koska se on niin, niin kuin, se kehitys on ollut ihan järkyttävän no, niin kuin makeet oikeasti, mitä sitä on seurannut. Niin kuin... Joo, mutta ei se niin kuin, mulla on itsellä se semmoinen 10 vuoden suunnitelma nyt, tosiaan, että mä sen 10 vuotta. 10 vuotta on tullut kilpailtua, niin 10 vuotta haluaisit vielä olla eessä, niin se on semmoinen aika hyvä plääni. Tuota Dorian sanoi mulle, mä just vähän niin sanoin sille, että mä en nyt oikein tiedä, että mä nyt menen tilanteen mukaan, niin sitten Dorian vaan sanoi, että make a plan, niin kuin tee suunnitelma. Dorianikin oli se yksi suunnitelma, että jos ei se olisi pärjännyt siellä Britannian mestaruuskisoissa, niin se olisi lopettanut kehonrakennukseen. Mitenkö sä sanoit, jos hän voita sitä tai niinku top 5 tai jotain tällaista, mitä se oli sanonut. Että jos ei se niinku voita näitä kisoja, niin se lopettaa. Ja Kelaan täällä se tuli kolmas kilpailu. Mutta se oli se, että jos hän ei voita, hän ei tarpeeksi hyvä tässä ja hän ei halua tuhlaa tätä aikaa ja energiaa ja kehoa kisaamiseen, vaan hän laittaa sen energiasta vaikka kuntosalien perustamiseen ja lähtee tekemään jotain muuta. Mutta no, me tiedetään, miten se tarina sitten loppui kuitenkin. Että... Kyllä. Mikä se oli se, mitä Dori... Niin, sano vaan. Ei, kun mun piti kysyä, kun mulla tuli mieleen, mulla on Dorianin semmonen niin kuin pätkä, mikä oli joskus jostain sen latasin. Se valmensi sellaista, mä en tiedä, oliko se espanjalainen vai minkä maalainen, se oli semmoinen tummahiuksinen kaveri. Se on, Dorian oli itsekin vielä aika isossa kunnossa silloin, kun se sitä valmensi. Se oli vähän tällainen blood and guts -tyyppisesti tehty kanssa se, että se oli useamman treenipäivän. Se oli se dokkaripätkä sekin, kun mä en muista sitä kaveria. Mulla itsellään se tallessa se dokkari, pitää tsiikaa, kun mä menen himaan, että mikä sen pätkän nimi on, missä se valmentaa sitä tyyppiä. Se oli ihan piru hyvä, mä tykkäsin. Se seurusteli se äijä jonkun semmoisen tosi tumma mimmin kanssa. Ja sitten ne meni sinne, missä Dorian asui silloin. Oliko se, asuiko se Briteissä silloin, ne meni sinne Dorianin niin kuin treenileirille ja Dorian treenautti sitä ja tälleen näin niin kuin kisoihin. Vaikea sanoa. Dorian on tehnyt niin monta tuommoista pätkää. Niin. Joo. On. Mutta joo, se, että niinku mietitään nyt vielä tuosta kilpailuhommasta, niin jos mäkin nyt sen 30 on, miettii, että mitä tässä nyt 5 vuotta eteenpäin, niin kyllä tässä nyt 5 vuodessa pitäisi tämmöisellä minunkin tyylillä niin päästä aika niinku jo hyvin perusmassoihin ja todennäköisesti jopa pärjätäkin tuollakin puolella sitten saatitte siihen vielä 5 vuotta lisää. Ja tässä niin, joo. Pärjätäkseen, niin kyllä varmaan sen vielä. Eikä tarvitse revittää, sulla ei mikään kiire niin. Revittää hirveät määrät vitonen vuoteen, tiedät sä. Se raja kuitenkin tulee vastaan, että ihan niin kuin rauhassa, että kilon vuoteen niin se riittää. Niin kuin, et... Joo, ja sitten kun on nyt pikkuhiljaa alkanut näitä tukkupsahteluita tapahtumaan niin kuin lähipiirissäkin ja niin pois. Se pistää joka kerta ajattelemaan sen, että... siis sano uudestaan, niin käytännössä kuolemantapauksia ja muita alkanut tulemaan, että sitten kun revitellään ihan niin kuin täysillä ja tehdään sinne niitä parin vuoden 20 kilon kehityksiä, niin se yleensä jossain vaiheessa vaan kostaantuu sitten. Jos nyt et ole ihan super oikeasti lahjakas kaveri ja sinua ei tarvii niin kuin myrkyillä itseäsi tapattaa kirjaimellisesti siinä, niin kyllä mä yritän itse sen pitää sille, että jos sen pystyisi vaan mahdollisimman sille tasaisesti ja elää tätä normille aifia ja muuta, niin mukavahan se on sitten 10 vuoden päästä eläköitty huipulla. Joo. Siihen mä toivon. Joo. Itse pitää käydäkin nyt tässä kuussa, niin mä käyn taas tuolla veret kattoja, miltä ne näyttää. Tuskinpa ne näyttää sen erikoisemmat tammikuussakaan, että ei tässä nyt ole niin pitkää aikaa vielä mennyt. Mites teillä vaikka Pekka, onko sinulla ikinä heilahtanut mitkä arvot niin silleen mihinkään suuntaan? Että... On ne kreatiinit ollut aina, nehän aina on sitten koholla vähän ja mulla on hemppari luonnostaan aika korkeat, se mua vähän niin kuin aina jänskättää.
Että se on ihan perinnöllinen homma, kun se on ollut mulla pennusta asti ja mun mutsilla on todella korkeat hempparit ollut aina. Niin mullakin niin, taisi olla viimeksi sillä jossain 80 tienoilla se. Jotkut sanottu, että se on ihan hyvä. No ei se minusta ole hyvä. Hetkellisesti voi olla hyvä suoritusta varten, mutta pitkässä juoksussa se ei välttämättä niin terveellistä. Mites Allan, onko sulla ollut paljon veriarvot heitellyt, kun sä oot käynyt mittailemassa? Onko sulla ollut jotain sellaista, mitä sä oot joutunut seuraamaan ja johon sä oot joutunut reagoimaan? Kolesterol. HDL vai siis LDL? No itse asiassa se huono, mikä HDL pitäisi olla, LDL. Niin, kuin, niin LDL. Niin, eli se eikö se on se kolesterol, mikä niin kuin pitäisi olla yli yksi. Eli HDL. Niin, se on sattuneesta syystä, sit saattaa olla siellä 0,2 tai 0,4 tietämillä. Mutta hemoglobiini on toinen. Sellainen. Ne on aina jossain 170-180 luokkaa. No, testoarvot saattaa pikkasen olla koholla. Silloin mä en ole ikinä mitannut mun testoarvoja. En ikinä. Mulla oli viimeksi 113. Mulla oli kerran, mä kävin jossain, mä muistan missä mä kävin mittaamassa, mutta kuuri päällä kävin ottamassa. Sitten se paketti vaan kuulu testoarvon mittaaminen. Vai oli, niin mulle. Ja joku tällainen, niin se oli ihan niin kuin se sanoi vain se lääkäri mulle, että joo, tämä mittari ei pysty mittaa sun testoa, joten se meni pitkään. I'm sorry. Rajoitin viste vastaan. Mulla ei ole itsellä ollut mulla kyllä, oli. Hei. Toimiiko tämä? Miksi tämä vetää näin kirkkaaksi? Pidä paikalla. Pidä hetki aika paikalla sinne se tarkoittaa. Okei. Niin kuin mulla on ollut tommonen viimeksi tuo. Onko toi niinku kokonaiskolesterol? Niin. Onko se teksti väärinpäin? Oikeinpäin? Paljon siis mä en vanha. 4. Siis toi on 4. No mut se on aika normi. Mullakin on siinä 3,5-4. Joo. Mulla ei ole edes kreatiinikaan ikinä, koska kreatiiniarvohan voi nousta ja pelkästään siitä, että sun ylimääräistä lihasmassaa. Mutta niin voi. Mulla on toinen mun munuaine, se on niin mutantti munuaine, se on niin 50% isompi kuin normaalisti. Mulla ei ikinä ollut, en tiedä johtuuko siitä, mutta mulla ei ikinä ollut ne kreatiinarvotkaan niin kuin kohdalla. Se on ihan viitearvoja alapäässä itse asiassa mulla. Että... Ai jaa, mulla on aina tapis. Se ei yli, mutta tapis. Joo. Siis sehän saa olla satku muistaakseni. Joo, jotain sinne. Ja mulla on yleensä just se satku. Mä käyn kerran vuodessa. Yleisen satkun itsellä, mulla on yleensä joku 114-117 parhaimmilla. Anteeksi, että mun silmät on vähän tästä vuotaneen näköiset. Me katsottiin äsken animea tyttären kanssa, ne on aina niin koskettavia, että mä vähän spiitasin siinä samassa. Antakaa Allanille nyt vähän letrasolee, saatana. Niin vähän joo. Mut sitten sen kolesterolit menee vituiksi. Niin, se on, joo, hyvä pointti. Ihmiset ei tajuukaan, kuinka tappavia ne antiestrogeenit on, aika käyttäkö niitä turhaan. Se ihminen tarvii kuitenkin estrogeenia. Mä tykkään sit fiiliksestä, mikä mulla on siellä, kun estrot on ihan nollassa, koska on ihan vittu kylmä soturi vaan. Ei vaan vittu, ei mitään, ei mene mihinkään semmoiseen, niin että ei anna tunteelle valtaa, vaan suorittaa vaan ihan kylmän tyynesti. Se on tosi helppoa, tiedättekö se. Mä tykkään sit olosta, mutta se ei ole hirveän hyvä ja myöskin seksuaalisesti, tai niinku libido häviää aika paljon siinä yleensä. Niin, ja sitten lihakset, rupeaa mennä tuonne kisoihin ja väät itse niille semmoisen liian alas, niin kyllä sen näkee sitten sun kunnossakin sillä monesti, jos ne on aivan. Niin. Mulla on mä en ole siis ikinä letroja ottanut. Puhutaanko nyt letroista? Joo. Eikö meidän paikka? Joo, mutta siis mä joskus siis niinku vuosia, silloin kun mä yritin päästä keholla valoon, niin mä otin sen silleen, niinku, että mä ostin paketin, mitä mä tarvitsen. Ne oli siinä mukana, mutta mä en ikinä päässyt sinne asti. Mä en ole ikinä testannut, mitä ne se on ihan hirveän myrkky oikeasti, jos sitä ottaa vahingossa vähänkään liikaa. Se oikeasti lamaannuttaa ihan totaalikulli. Siis no, oikeasti. Ai se on hirveän myrkky, kun kulli lamaantuu. Kyllä. Oikeasti niin kuin, muistan, kun mun yksi frendi veti elektroon, niin se veti oikeasti. Se otti yhden päivässä niitä. Ja sitten se oli kuulemma hakannut tyyli pöytään, kun ei toiminut.
Sitten me oltiin kaverin kanssa, puhuttiin, että se vähän juntti niin kuin oikeasti ollut, kun ei niitä voi, et sä voi niitä napsikko tai karkki joka päivä tyyli. Se on ihan pieni määrä, mitä sitä oikeasti otetaan. Siis vitsi, mulla siis silloin kun mä niitä hankin, niin ne oli nestemäisiä. Täh? Joo. Mä just kun toi, mä Tuoma sanoi, että tota, yhden, mutta... Sulle on myytävä. Tutustunut, koska... Mä en ole aiheeseen tutustunut, niin mun on vaikea niin kuin tietää, että onko ne nappeina vai nesteinä. Mutta siis se oli niin kuin oraalinen liuos, mitä silloin hankin. No en mä epäile, etteikö sitä voisi tehdä nesteenä. Mä luulen, että pilleri on aika helppo vetästä sitten. Ei, kyllä niitä on ollut nesteen. Mä muistankaan. Niitä oli... Suuri osa podareistakin varmaan pystyisi vaan sillä, kun synergioita vaan hyödyntäisi, niin ei tarvitsisi koskeakaan niihin millä tavalla. No, kyllä yksi juttu, mitä itsellä ei ole yhtään ikävä, kaikkien olojen vittu. On se sitten libido tai kaikki muut. Mä itse olen monta vuotta sitten lopettanut niin kuin kaikki. Niin se, että nykyään on kaikki niin kuin tasasta rokkaa hyvin, niin... Se on yksi juttu, mitä ei ole ikävä, se, että välillä on niin kuin vittu supersankari ja sitten ollaan ihan vittu, ihan nollilla ja sitten välillä itkettää ja välillä on sitä ja tätä, niin vittu, sitä ei ole kyllä suoraan sanottu niin ikävä. Että. Niin, mun täytyy sanoa tuohon, että no tietysti jollain tavalla mä oon ehkä ollut tekemisissä Roinan kanssa niin kuin äärimmäisen kauan, mutta kyllä, mun tunteistani löytyy tuo edellä mainittu vuoristorata. Et kyllä mä osaan itkeä, kun mä itkettää, ja kyllä mä osaan, mut löytyy niinku huiput kummastakin päästä. Mutta mulle ei ole ollut sellaista tollasta. Mulla on aina ollut niinku vähän, mä osaan kyllä ylös tai alas. Totta kai, mutta mä lähinnä vaikka just miettii sen libido. Että sulla on eka vittu, sä oot ihan vittu, että saa nukuttua yöllä, etkä päivällä, oot ihan vitun kierroksille. Sitten voi mennä niinku just... Ei mitään eloa, niin tällaista ei ole kyllä, niin kuin, sitä ei ole ikävä. No. Sekin on sitten, se on monesti myös henkistä se homma aika pitkä. Kyllä. Se, että vaikka monet sitä aina selittää noista, että on se vuoristorata ja muu, niin sitten pitää aina muistaa, että onko sinä elämässä ollut just niitä ressitekijöitä, onko sulla mitenkä paljon työstressiä, arkielämässä stressiä, kaikki vaikuttaa. Se täytyy ottaa huomioon myöskin. Mikä tuota, niin mun on pakko kysyä, että mikä teidän mielestä on kaikkein paras rasvanpolttaja kautta aikoja ollut? Mitä te olette kokeillut? Mä näytän sulle. Älä ota sitä DNPtä sieltä nyt. Ei, tästä on Frano. Siis täältä saa, tai itse asiassa enää ei saa, mä oon nyt ihan kuses, koska mulla on viimeinen pilleri menossa. Efedrin, kofeini, aspirin kombo. Siis tää on tää... Mä olin just sanomassa. Joo, siis mä rakastuin kans silloin aikanaan, ja vielä Orionin oli, siis se oli kaikkein paras, niin kuin mitä mä oon itse kokeillut. Mut sit kun, mä muistan, kun Ana tutustutti mut tohon oraaliseen, eli tikataan suoraan tohon hanuriin, niin ai jumala, se oli niinku jumalten eliksiiri. Oraalinen hanuri. Ei oraalinen, vaan vittu, se oli väärin. Olisin hanuri. Joo, sori. Se on niin just suppona, toimi aina paremmin. Mun mukaan. Siis nestemäisenä lyötiin hanuri, niin siis se oli kaikkein paras. Siis tuo mulla toi, vähän mikrofoniasetusta vähän, toi Eferini, siis en mä tiedä polttaako se nyt oikeasti hirveästi rasvaa. Ehkä ihan vähän sen, mutta se jotenkin niin kuin, se antaa semmoisen ihan tasaisen passiivisen energian ilman mitään piikkejä ja laskuja mulle jotenkin. Ja mun koko päivä menee hyvin, koska mä teen aamulla kardio, että mä syön, teen työt ja sitten mä menen vielä treenaamaan. Ja sitten se on iltapala ja menen nukkuun basically. Ja mulla pysyy tasaisesti tosi hyvin se energia. Ja mä jaksan toimia. Mulla on jotenkin sama fiilis, että niinku se keho koko ajan juoksee. Että se voi olla yksi, mikäkin mulla on lähtenyt hirveästi rasvaa tässä sun muuta. Että se niinku, kaikki vaan niinku tuntuu futaavaan mulla tosi hyvin, koska sit kun jotain klemppuja, no on mä vittu DMP-täkin kokeillut, mutta kaikki näitä mitä on, niin niissä on hirveet sivarit sitten, että sä pahat olot ja krampit sun muut, jotka sitten estää sua esimerkiksi treenaamisesta tai nukkumasta, tiedät, sä oot ihan vittu seipäissä, ihan piristeissä, niin kuin, sen takia mä tykkään, että toi on varmaan kaikista miedoin, mutta se vaan niin kuitenkin menee hyvin. Tiedätkö, miksi se toimii meillä? Meillä ADHD-ihmisillä se toimii sen takia niin hyvin, kun se on
se on niinku pirijohdannainen periaatteessa. No mulla mulla ritaliiniikin tuolla kaapissa, mutta se on ihan vitun vahvaa myrkkyä, ei saatana. Se on kyllä niinku... Mut hei, pakko kysyä tuosta DMPstä, niinku, että se on siis varmasti maailman vaarallisin rasvan polttaja, mitä vaikina on. Miten sä uskaltit sitä käyttää? Ihan niinku... Se on tyypillinen podari, se vetää mitä vaan. Kato mua, Pekka. Ootko sä yhtään seurannut, mitä mä teen? Ei, siis, no, mä voin sanoa, se oli just se kesä 2018. Rakkaampi kesä. Ai vittu, se oli kuuma kesä. Sitten mä olin just alkunen helteet, ja sehän toimii sillä, että se stäkkääntyy vitun hitaasti. Eli sä otat sen nyt, niin mä muistan enää, miten se nyt toimi tarkalleen, mutta se oli kun se, jos otit sen vaikka maanantai, niin se alkoi potkimaan vasta yli torstaina. Ja sitten se toimii jotenkin niin, että se muokkasi sun solun toimintaa sille, että sun mitokondrio lähti käyttämään niin kuin hiiltä, hiilimolekyylejä niin kuin lämpöenergiana, että se alkaa polttaa hiilareita. Eli mitä enemmän hiilareita sä söit, sitä enemmän sä alkaa polttaa lämpöä, tuottaa lämpöä. Eli sun pitää olla kuumemittari koko ajan mukana ja katsoa, että sun lämpölähän nousee liikaa. Ja sen takia moni ihminen kuolee siihen, että niillä tulee hirveät nälät, koska se vetää sut ihan ketoositilaan, kun se polttaa kaiken hiilarin pois susta. Ja sinne niillä tulee, niin kuin ne menee syömään, tankkamaan. Ja sit sä voit siitä syömisellä tapata itsesi, koska se... Sun lämpötila on liian korkealle siitä, että se on niin kuin 600 grammaa hiilaria esimerkiksi. Ja sitten se ongelma on se, että kun ne ottaa yhden, hei, ei tämä vielä viikossa niin kuin lähtenyt toimimaan, mutta kun se stäkkääntyy hitaasti, ja ne ostaa lisää, ja ne ottaa lisää, no mä otan 2, no 10 vuotta 3, ne on se liian korkealle, se stäkkääntyy se DNP, sitten ne menee tyhmänä tankkaan, kun ne on 2 viikkoa ilman hiilareita, ja sitten se oli siinä. Se kertoo aika paljon sitä aineesta sekin, että eikö sitä käytetty ensimmäisessä maailmansodassa, ase, tuossa on luodeessa. Mä luin siitä jonkun jutun, että sitä käytettiin, laitettiin sitä DMP:tä siihen luotiin, no sitten kun ammuttiin ihmistä. Siinä on dynamiittia siinä seassa, ei kun TNT:tä siinä seassa. Mutta siis, mä kuulin tällaisen tarinan, että sitä käytettiin, olisiko ekassa tai tokassa maailmansodassa, niin kuin talvisodassa, kun oli kylmä, kun se pitää sut lämpimänä. Se nostaa sun lämpötilaa, niin sä et jäätynyt, sä pystyt olla sen, ne veti sitä. Koska mä voin sanoa, kun sä vedät sitä vaikka talvella, niin ei sun tarvitse käyttää talvitakkiä siinä vaiheessa. Et sillä lailla, vittu kun on kuuma, teet sä koko ajan, sun kohdekki on sun koko ajan semmoinen hirveä lämpö. Vatsa tuntuu niin kuin semmoiset saatanon uunilta, tiedät sä. Koko ajan puskee vaan hikeä, ja sä näytät ihan paskata sen aikana. Mutta sit kun sä tuut sit alas, tankkaat itses, sä räjähdät, sä oot silleen wow, oli aika tehokas 3 viikkoa. Mutta sä voit kuolla tähän, et äkää käyttäkö tätä. Mä joskus sitä, se More Plates, More Datesin, se Derekki, niin sehän sitä vissiin aika, olikohan se niin ihan mielenkiintoista, vaan kuuntelin ja katselin se YouTube-videot siitä, niin sillä oli vissiin aika huonosti meinannut käydä sen kanssa joskus. Niin. Joo. Mut joo, niin mä googletin tosta nopeasti, niin ensimmäisen maailmansodan aikana DNPtä käytettiin Ranskassa ammusten räjähteiden valmistuksessa. No mut hei, sodassa, rakkaudessa. Ja lihasten kasvattamisessa. Kaikki keinot on tällä. Kyllä. Ai vittu. Haluatteko te pelata testotonni? No paas tulee. 35 minuuttia. Tässä menee 20 minuuttia. Meillä on 10 kysymystä. Mä en ole ollutkaan testotonnissa mukana. Nopeat ohjeet. Mä käyn nopeasti vettä hakemassa. Niin mä voin katon nyt vetää sitä taas ne nollat sitten. Me pelataan puhelimilla tätä, mä nauhoitan sen tietokoneella. Ja mä lähetän tälle koodin tulemaan tästä näin. Siis mun pitää hakea puhelin vai? Kyllä. Fuck. Aina pistää ihan isomman juoksemaan. Okei. Henkka sai linkin. Tuoma sai linkin. Pekka sai linkin. Kyllä on lihava olo. Tänään oli 109 aamupain. Mulla oli vittu 100. Kellä? Kuka sanoo? Minä. Et mä oon oikeesti aika paljon menettänyt tästä painoa. Mutta hei. Okei, mä saan linkin, mitä me tehdään täällä. Sit kirjoit sisään. Tuut sinne vaan. Trykk. Nickname. Oh, go, go. Mä odotin, että Allan kirjoittaisi jotain tosi tyhmää sen nimeksi. Why?
Mä oletin, että sä oot vielä niin lapsellinen. Varsinkin. No, ja Henkka tuli sit sieltä vittu noin. Mä vahingossa jotakin feilasin tässä nyt, tää meni. Miten niin feilasit? Mä pitin paittaa avatarja, niin se heitti nyt no, pihalle. Mutta en voi. No mulla on varmaan se nimimerkki, mutta mä liityn toisella nimimerkillä. Mä poistin sun teit uudestaan. Ah, no näin. Tota... Sorry, that nickname mistaken. No vaihappa nimeä. You're in. Mitenkö mun painaa nyt? Mulla on tuollainen koala-kuva tossa. Ei, me mennään näillä. Sitten no alkaa pelit. Elikkä ei ole mikään kiire vastaa kysymyksiin kaikessa rauhassa. Meillä on 10 kysymystä. Ja aluksi tulee terveyteen liittyviä kysymyksiä. Ensimmäinen kysymys. Minkä ikäinen oli historian vanhin ihminen kuollessaan? 117 ja 11 kuukautta, 115 vuotta, 5 kuukautta, 111 vuotta ja 2 kuukautta ja 120 vuotta ja 1 kuukautta. Siinä välin, kun te mietitte vastausta, mä kerron teille hauskan jutun. Tosi moni ihminen on laittanut mulle viestiä, että ne pelaa tätä peliä kotona ja yrittää veikata niitä arvoja. Niillä on niin kuin kumppanin kanssa, on pelannut 200 kilpaa tätä peliä, ollut niin kuin mukana tässä pelissä, kun ne on katsonut tätä lähetystä. Mun mielestä oli siisti juttu vaan. Miten ne pääsee tähän peliin, jos ne sun pitää niin kuin sun linkin kautta? Ei, kun ne vaan niin kuin ne katsoo ne kysymykset, ne laittaa paussille videoon, niin sinne miettii vastaukset ja niin. Pelaa kotona. Yksi vastaus puuttuu. Kuka ei vastannut? Minä. Allan miettii. Allan, et sä saa googletta, et sä aloita huijaamaan. Ei, no ei googletta. Mä mietin, että onko tosiaan 120-vuotiaaksi ihminen elää. 120 on aika paljon kyllä. Niin, mutta sitten kelaa, että voiko mennä edes 100-vuotiaaksi. Niin. Ja sit... Odarit 60-vuotiaaksi. Niin, se on se oma tavoite siinä niin. Aika lähellä. Ei se, ei se ainakaan georgiassa harjoitellut toi ihminen. Minä vastasin. Yksi oikea vastaus. Oikea vastaus on 117 vuotta ja 11 kuukautta. Tällä hetkellä taitaa olla vanhin ihminen joku 115 vuotta vanha. Mutta kelatkaa tätä, jos tämä on joku 115-vuotias ihminen tällä hetkellä, niin kelatkaa, kun se voi vaan sanoa, joo, mä muistan ensimmäisen maailmansodan, toisen maailmansodan ja kolmannen maailmansodan. Se on käynyt niin kuin koko trilogian läpi kohta, saatana. Joo, musta tuntuu, että se kaveri ei välttämättä enää muista mitään. No totta, en tiedä. Next. Yksi oikea vastaus oli Pekka. Seuraava. Hyvä Pekka. Kysymys. Mikä on nosokomefobia? Hämähäkkien pelko, sairaaloiden pelko, joulupukin pelko, kammopyyhkiä, oma persen reikä. Tämä on kyllä kova. Hämähäkkien pelko se ei ole. Noso. Tämä kannattaa, mä annan nyt vinkkejä. Mistä on lyhyinen noso? Niin, tuota mä sanoisin, että kannattaa miettiä sitä kysymystä aina. Että jos sä keksit jonkun sanan, joka liittyy, koska viimeksi meillä oli se vaakuna kysymys, ja siellä oli R-kirjain, ja kukaan ei tajunnut katsoa, että R varmaan liittyy siihen, niin kuin, siihen kaupunkiin. Kaikki vastasi väärin. Että kannattaa miettiä näitä tätä kysymystä, ettei vaan niin kuin heitä koska siellä on välillä vähän vihjeitä, mä oon laittanut näihin. Ja sitten taas jos vastaus on jotain ihan vitun absurdia, niin sitten mä luultavasti keksinyt sen. Mutta... Mun täytyy sanoa, että mä oon tosi huono. Allan miettii. Mä oon done. Okei. Okay. Onks Henkalla mietinnät menossa? Mä oon kyllä vielä. Mä mietin tuota viimeistä vaihtoehtoa, tuota vihreätä tuossa kyllä. Koska toi noso niinku... Niin. Perse ja kome reikä. Kella kuinka vaikeaa löytää kumppani, jos et saa omaa persettä vittu pyyhkiä. Sä pitäisi löytää kumppani, joka aina halusi tuossa. Kyllä on tässä maailmassa aika pahoja ongelmia. Niin, ei toi ihan se. Ei toi mitenkään niinku. Ja onhan ihmisiä olemassa, jotka ei pysty pyyhkiä omaa persettänsä. Meillä on 3 oikeaa vastausta. Sairaaloiden pelko.
Henkka taas mennä sen perseen pyyhkimisen puolelle, eikö mennytkin? Itse asiassa mä heitin sairaalan puolelle, että kyllä se joku muu on meikannut sen perseen. Mä heitin perseen puolelle. Okei, sitten seuraava tulee paha, nyt tulee paha. Kolmas kysymys, mikä on anatidafobia? Pelko, että ankka tuijottaa sinua. Pelko, että et herää, jos menet nukkumaan. Julkisen liikenteen kammo vai julkisten vessojen kammo? Miksi mä aina laitan niinku ulosteetta näihin kysymyksiin, Jana? Meillä kaikilla on taipumuksemme. No. Anatidea. Varma vastaus. Mä en ole kaikkein kuuluisin siitä, että mä olisin penaalin terävin kynä. Tässä joutuu käyttää aivoa ja se ei ole kaikista paras. No, sanotaanko nämä testot on, niin se ei välttämättä ihan älykkyysosaa nää Tuota. Tämä on tämmöinen elämänkokemuskoulu enemmänkin tämmöinen. Niin, ehkä mä veikkaan. Tämä on niin ihan pelkkä veikka. Tuomo on ollut viime kisan voittaja. Tuomo on tällä hetkellä championship-beltti. Meillä on kaksi oikeaa vastausta. Kelatkaa, että jollekin on sellainen fobia, että sä pelkää, että joku ankka tuijottaa häntä jossain. Mä oikeasti vaan mietin niitä ensimmäisiä kirjaimia. Ja siellä. Mäkin mietin. Mä mietin samalla, kun sanoit sen vihjeen, niin sen jälkeen mä olen niin oikeasti. No niin. Ja tilanne menee näin. Pekka johtaa kilpailua, Allan on tokana, Tuomo kolmantena ja Henkka, eli aasinkives pizza on viimeisenä. Mutta tässä on vielä monta kysymystä tulossa ja nyt mennään yhdyntään, eli seuraavaksi on nussimiseen liittyviä kysymyksiä. Mä luetaan Allanin erikoisalaa. Eikö mä just mennäisin tulla siihen, että tää on mulle vähän outoa aluetta. Mikä on hedelmällisen naisen emättimen normaali pH-arvo? Onko se 3-4, 4,5-5, 5-6 vai 6-7? Se on pakko olla toinen. Mä voin sanoa, että mä olisin vastannut väärin tähän. Mäkin rupesin miettimään, niin kuin, mä niin kuin suurin piirtein kyllä tiedän, mikä on niin kuin normaali pH-arvo, mutta mikä on sitten niin kuin hedelmällisen. Eli onko sillä... Something is different. No hedelmällisen mä menen, se tarkoittaa sitä, että, niin kun, että se ei ole lapsi eikä vanha niin kun vaihdevuorossa. Joo. Niin, kun... niin siis tämä ei siis tarkoita millään tavalla ovulaatioa. Ei, se on vaan niin kun, aikaikkuna tai ikäikkuna. Okei. Okay. Melko hapantahan siellä on. Niin, katso. pH-arvo on myös sellainen, että niinku, kun mennään neutraalista happamaan päin, niin se on, niinku, miksi se sanottiin asteikkoon, mikä niinku kertautuu. Eli tiedätkö sillä, että se ei mene järjestyksessä, niin siitä voi vähän päätellä, että ihan kauhean hapan se ei voi olla, tai sitten se olisi, niinku, tiedätkö, rikkihappo. Tota mä en tiennytkään. Oikea vastaus on 4,5-5, ja sitten päästäänkin taas vähän sen faktojen pariin. Okay. Eli naisen pillun korkea pH-arvo voi aiheuttaa miehen partakarvojen vaalenemisen. Elikkä mulla on nyt tässä tullut jo vähän vaaleita. Pitäisikö tämä huolestua? Vai siis matala. Mun pitäisi varmaan ottaa puhelin käteen ja soittaa. Eikö mulla on korkea pH-arvo jostain syystä? Kuinka monella meni oikein? Täällä oli oikea vastaus ainakin. Mutta Henkka, kun mäkin mietin tuota kysymystä, koska miten, jos se on niin, mietin, korkea, niin se on emäksimäinen. Niin, munkin mielestä se pitäisi olla toisinpäin. Voi olla, että mulla on faktit väärin, mutta mä otin nämä vaan internetistä. No, mutta mä ajattelin samalla tavalla, kun Timo on tehnyt tämän kysymyksen. Meillä synkkäsi niin kuin ihan hyvin. Mä tuijotan vaan Henkan partaa just se parta. Siksi Henkka, kun väittelee vasta. Ei, se kyllä. Ei tässä kuulla. On Sprite. Kuinka paljon pidempi penis keskiverto kongolaisella on verrattuna keskiverto suomalaisen miehen nähden? 3 senttiä, 4,3, 5 vai 6,5? Oikea vastaus puuttuu täältä varmaan. No siis mäkin luulen, että niinku ihan realistisesti, koska
tämän tilaston mukaan, mitä mä luin internetistä, niin siinä sanottiin, että suomalaisen miehen keskiverto on 13. jotain, ja se on aika, no en mä nyt saa, niin mä ehkä mä ketään olen dissannut, siis niinku, mennään näiden tilastojen mukaan, mitä mä internetistä sanon, mä en tehnyt tätä tutkimustyötä itse mittanauhalla, niin mä menen mun lähteiden perusteella tässä, mutta kyllä mä yllätyin itse, niin kuin jos miettii, että kuinka vähän enemmän se on. Voisi kuvitella ainakin tummilla olisi enemmän. Mutta... Niin, mutta kun toisaalta kun ajatellaan, niin jos puhutaan nyt keskivertopituuksesta, siis keskivertoasioista, niin puhutaan ihan hirveän isosta niin kuin määrästä ihmisiä, niin ei ne erot voi olla mitään, vittu, vaikka se olisi vittu, no... Niin, että ne. Siellä on niitä lahjakkoita. Ei voi olla niin kuin mitään äärimmäisyyksiä. Mä heitän. Oikein vastaus, 4,3 senttimetriä. Mä vastasin 3, ihan vaan sen takia, että mä, siis voiko olla niin iso ero keskivertoon? Mutta suomalaiseen. Suomessa on paljon kylmempi kuin Keniassa, että ehkä jos, missä ne mitattiin, jos ne suomalaiset olisi mennyt Keniaan mittaamaan, ei kun, anteeksi, Kongoa, niin ehkä se olisi ollut tasavertaisempi kilpailu. Niin. Suomessa joulukuussa mittailu ne tuloksia, niin... Tähän skapaan, kun tulee tällainen striikki, niin jos tässä pysyy niin vastaan putkes, niin okei, se kertautuu. Joo. Minä vastasin väärin. Allan johtaa kilpailua 2564 pisteellä. Pekka tulee tokana, Tuomo kolmantena, Henkka neljäntenä. Sitten päästään eläimiin liittyviin kysymyksiin. Nämä mun lemppareita. No. Sitten. Kuinka paljon lihaa voi saada yhdestä lehmästä keskiverto? 100 kiloa, 150 kiloa, 200 kiloa, 300 kiloa. Tämä on lehmä, ei son. Niin, lehmä. Tämä on lehmä. Niin, siis myöstatiin ja ei siis ole tässä nyt. Mietitkö, paljon lehmä voi painaa? Lehmä voi painaa, mitä se olisi painaa? Mitä te veikkaatte? Jos isokokoinen hevonen painaa 300-400 kiloa. Mä veikkaisin kanssa, että lehmä voi olla joku 300. Mutta ei siinä nyt lihaa ole. Siinä on aika siinä paljon. Perkulle sentään ainakin se 150 kiloa. Mutta miettikää sitä, kuinka paljon siitä otetaan. Sitten otetaan kaikki. Sitten raavitaan luita myöten kaiken. Kyllä sinne sitä lihaa on aika paljon. Voi olla, että löin väärin tuohon vastaukseen. Mutta tämä on vaikea kysymys, tämä on tosi vaikea kysymys. Mutta on se paljon muutakin, vittu nesteitä ja... Kato, 3 oikeaa vastausta. Anteeksi, 0 oikeaa vastausta. Se 150. Musta tuntuu, että tuo juontaja on kyllä vittu jotenkin vedätetty täällä. Niin se on. Ensin oli 3 ja nyt on vaan enää 0. Kenen rahat ei saamatta? Mikä oli oikea vastaus? 200 kiloa. Kuinka painavat on sinivalaan kivekset? 1 kilon, 2,5, 5 kiloa vai 10 kiloa? Ennen vai jälkeen? Suorituksen. Siis onko niitä on ilmeisesti 2. Onko tämä niinku per kappale vai yhteen? Niin. Mä luulen tämän per kappale. Tuo kokeilukkahan painaa tyyliin 60 000. Kyllä se täytyy olla aika pienet kivekset, kyllä mä ainakin oletan. En ole vittu pelasen satana vesieläimiä. Ei niillä ainakaan roiku sellaiset säkit. Niillä on ihan helvetin pieni. Ne on kehon sisällä, mutta... Sinivalaan penis on 3-5 metriä. No, ei se siltikään kovin vakuuttavaa tuohon elukkaan nähden. No Allan, se penis on pidempi kuin sinä. Se on niin kuin kahden Allanin pitävä. Tuo elukkakin aika paljon monta kertaa pidempi kuin minä. Tätä täytyy nyt harkita. Odotpa hetkeä. En kysy vielä tyhmän kysymyksen. Oliko nyt yhteispainosta kysymys vai kahdesta? Yksi vai kaksi? Ei yhteispaino. Niin, en ole ihan varma. Se voi olla yhteispaino. Kun se on niinku balls, niin kai se niinku... Niin. Mä en itse ole nyt itsekään kartalla.
mutta oikea vastaus on 10 kiloa. En mä ois uskonut. Mä leikkasin 5, mutta mä olin väärässä. Ja tää seuraava kysymys meneekin vähän absurdiksi, koska mä yritin miettiä itse pienessä päässäni tätä kivesten painoa ja tätä seuraavaa kysymystä. Mutta nämä tiedot on tullut internetin ihmeellisestä maailmasta tekoälyltä, niin mennään niiden tietojen mukaan. 0 oikeaa vastausta edelliseen kysymykseen, sit päästäänkin erittäin mielenkiintoiseen. Kuinka monta litraa spermaa sinivalaan kivekset voivat varastoida? Ne on 10 kilon kokoiset. Onko se 10 litraa, 25 litraa, 50 litraa vai 100 litraa? En mä kyllä tiedä. Vittu, kun äskenkin oli isommat kuin mä ajattelin, niin... No kyseessä on maailman isoin eläin, oletettavasti. Tosi 100 litraakin on paljon tavaraa esiin. Se on kyllä suomalaisuus. Jos se on 10 kiloa koko kahuumiset, niin kyllä sieltä vittu 100 litraa tulee tavaraa. Esimerkiksi kelaan sen, 100 litraa tulee tuossa vittu saatana paloletkossa, semmoista tahanaa. Pitää olla tähän nyt nopea semmoinen testi, tämmöinen mittaisuuden testi, kato kotona. Käyt nyt äkkiä vaalla mittaamassa ne omat ja tyhjennät ja verrattuna painoa. Suhteeseen. Niin. Kyllä, tosi paitsi että meikäläisen kivekset on jo sen verran myrkytetyt, että ne ei ole enää ihan normaalikokoiset. Sinivalas pysäyttää vittu tuolla spermallaan. Yksi vastaus. Sukelluslaiva. Siis 100 litraa. Tätä mä mietin, että jos ne paino 10 kiloa, niin miten sinne mahtuu, miten sinne mahtuu 100 litraa? Miten, mikä neste on niin, tiedätkö, kevyttä, että 100 litraa sitä tätä mä mietin. Ei tätä mä mietin. Paino, niin kuin, mitä heillä? No kuolleet siittiöt niin hemmetisti. Miten se, niin kuin, miten toi, ei noin niin voi pitää, jos sulla on 100 litraa jotain, mitä helvettiä se on niin kevyttä se sen setti, että se ei niin kuin lisäisi noita kivesten painoa se tolleen. Tämä minäkin jotenkin järkeilin. 100 litraa tavaraa, niin mä ajattelin, mä laitoin sen 50 kiloa, että siellä olisi kuitenkin kudos painanut myös jonkun verran. 50 litraa laitoin sen. 10 litran sankko. Se on perus vesisankko ja 10 niitä. Miten ne voi mennä semmoiseen 10 kiloa? No en voi, kai se. Mutta sehän voi olla, että se on tosi ohut se kive, se on niin valtavan kokoinen. Tai ehkä se vedessä painaa vähemmän, who the fuck knows, en tiedä miten ne on laittanut vaan siellä veden alla. Vastasiko kukaan oikein? Yksi oikea vastaus oli. Minä. Läpällä heitti satasen sinne. Niin heitti. Oota, kysytäänpä tekoälyltä. Alexa, how long is blue whale's penis? Here is an answer from an Alexa Answers contributor that I translated. The penis of the blue whale is up to 3 meters long and has a diameter of 30 centimeters. The testicles weigh around 10 kilograms each and store around 100 liters of sperm. 10 kiloa kappale kives. Ja 100 litraa. Molemmat 100. No joo, ehkä se on 100 litraa sitten niin kuin tavallaan. Se on 20 kiloa kivestä kuitenkin. Joo, ei ole pitkään pienetkään sitten sillä. Mä en ymmärrä silti, miten toi on mahdollista. Mäkään, tätä mä mietin. Mä olen itse kanssa, että on ihan absurdi. 100 litraa tilavuus. Miten se voi painaa sitten ne kivekset vain 10 kiloa, jos siellä on 100 litraa tavaraa? Niin, kyllä. Tämä vaatii tutkimustyötä. Me täytyy löytää nyt yksi sinivalassa jostain. Onhan niin kuin varmaan minkä vaan elukan spermassa on paljon nestettä ja... Neste, eli vettä ja vesi painaa. Mä voin saada, että jokainen meistä tänään vittu veivaa fiikkiä päälle. 10 litran ämpäri painaa about 10 kiloa. Miten ne kivekset voi painaa vain 10 kiloa, jos siellä on 100 litraa tavaraa? No niin, ei nyt ruveta järkeillä. Next. Seuraava kysymys. Maantieto. Okei. Okay. Mikä kaupungin vaakunakuvassa on? Ja viimeksi tämä meni ihan pitkin persettä kaikilla. Nyt pitäisi olla niin kuin... Ehkä löytyy yksi oikea vastaus. Mitä luulette? Vittu, mulla ei hajuakaan. Kuinka monta vaakunaa alle sä osaisit tunnistaa? Ehkä yhden Kirkkonumme. Tai täältä tämän Uusimaa. Mikä kaupunki on Jämi? Mikä kaupunki? En mäkään kuullut Jämi. Mä oon ollut siellä monta kertaa, kun mulla oli Jämi tuo. Okei, nyt mä paljastin, että se oli väärä vastaus. Ei, kyllä se ehkä oikea vastaus kuitenkin. Ehkä mä juksan teet. Vaikka, I don't know.
Onko Hyvinkäällä jotain miettikää, vesistä? Miettikää nyt, no niin, kato, vesistö, hyvä vihje, kato, miettikää, eli laiva, vesi, eli se ei ole missään Keski-Suomessa varmaan toi nyt, eli kannattaa miettiä tämmöisiä asioita just näistä. Ei ole Keski-Suomessa, täällä on mitään muuta kuin järviä. Totta. Mut kuka laittaa järveä veneen? Sillä mitään vettä ole, ole nyt. Ai että. Ollaan pähkäilee. Meillä on kolme oikeaa vastausta. Oikea vastaus oli Helsinki. Kuka oikeasti tunnisti ja kuka veikkasi oikein? Veikka. Kyllä mä mietin sitä itse, kun stadissa asun, niin kyllä mä mietin tämän vaakunan. No, jossain mä näin. Hetkää, katso, pakko olla toi niin kuin oikeasti. Ei, mä heti ihan. Okei, tilasto. Tuomo johtaa, Tuomolla on vielä championship-vyö, mutta saattaa olla, että Allan saa mestaruuden tänään itselleen. Pekka nyt on parantanut viime kerrasta kuitenkin. Ja Henkka ei ole viimeinen, vaikka ensimmäistä kertaa kilpailekin tällaisessa erittäin ainutlaatuisessa kilpailussa. Seuraava kysymys. Kuinka pitkä on Kiinan muuri? Oho, meillä on Amerikan lippu. Hups. No ei, se on niin justiis. Ei. Kuka ei varmaan käynyt Kiinan muurissa. En ole. Mä niin tuo idän puoli on silleen, että mä en ole siellä käynyt oikein missään. Mä oon ehkä idässä käynyt kahdella eri kisareissulla, mutta en ole ikinä käynyt niin vaan vierailemassa. Penkkikisoja? No ei oikein muuta kisoja tullut käytyäkään. Ei mä mietin tuolta jotain Allanin erittäin pimeä salaisuus. Ei, kun mä kävin kerran semmoisessa yhdistelmässä sisältöä. Kyllä, ne on ne striptease-tankojen tanssit, kun järjestetään Venäjän, Valko-Venäjällä. Yksi oikea vastaus. Oikea vastaus on 21 196 kilometriä. Se on kyllä melkoinen. Ei, se olin minä. Ei vittu. All right, kukas voitti kilpa. Henkka tuli kolmanneksi. Olis tää tässä. Pekka toiseksi. Ykköseksi tuli Allan. First time champion. Eihän tää voi pitää paikkansa. Mulla lukee, että mä oon neljäs täällä. Niin sä oot neljäs, anteeksi. Mä sanon varmaan, että ihan... Niin, nimenomaan. Elää vie multa sitä kunniaa pois. Yhteemme kiittää ja kuittaa. Mut hei, sä vastasit kuitenkin oikein tällä kertaa. No valitettavasti, mä olisin halunnut pitää sen nollastriikin. Vahingossa kaksi meni oikein. Tää oli oikein. Mä jotenkin odotin, että täällä olisi ollut enemmän sellaisia roisimpia kysymyksiä, mutta tää oli ihan jees. Tää oli vaikea itse asiassa. Nää on vaikeita. Meidän pitää seuraavaksi ottaa silleen niin, että on Kohonen, sitten on Allani, minä, sitten vielä jotain muita tähän, koska mehän ollaan nyt nämä tittelit voitettu. Niin kuin, ekaksi oli Kohonen. Niin, eka oli Kohonen, sitten oli minä ja nyt on Allani. Kattokaa. Champion. Kuinka monta mestaria on muuten paikalla? Onko Timppo vetänyt Suomen SM? Ei. Mä voittan ikinä. Minun ruudussani alhaalla vasemmalla löytyy Pekka, sieltä löytyy ainakin. Mitäs mestaruuksia sinulta löytyy? Ykköspaikka joko. Mestaruuksia, niin. Mestaruuksia. Suomen mestaruus. Eikö se no se. Mutta on Tanskasta voitin se omaa sarjani ja sitten overallin rokortin. Siinäpä ne. Mitä teillä on ollut muuten semmoisia, tai ainakin Pekalla, niin kun sä oot kisattu, niin mihin sä oot yleensä mennyt sit syömään? Mikä on se ensimmäinen go-to? No onhan se aina joku burgeripaikka ollut ehkä. Se on semmoinen, mutta viimeksi en mennyt minnekin. Oli vähän kiire matka takaisin Suomeen. Onko teillä ollut silleen, että jos on ollut... No itsellä nyt ei SM ollut silleen, mutta jos sellainen kisa, mihin sä oot niinku,
tähdännyt niin kuin aikuisten oikeasti, ei mikään sellainen junttilakisa, vaan joku sellainen, missä olet oikeasti tähdännyt, antanut itsestä sun isosti, tehnyt tosi pitkän matkan päästä suunnitelmia, että sä pääset sinne kisaan. Ja sitten kun se kisa on ohi, niin mulla on ainakin, mä oon ollut kolmessa MM-kisassa, missä mulla on takki aivan tyhjä sen kisan jälkeen. Ihmiset lähtee tiedätkö, niin kuin bilettää tai syömään tai jotain, niin tiedätkö, mä oon sanonut, että sori, mutta mä en pysty mihinkään muuhun, mä näin hotelliin nukkuun. No kun mä oon miettinyt, kun mä oon just vähän kutkuttanut, että menisikö mä kisalle enää, mä mietin tota just tänään, kun mä tein mun kardio, sitä. Kisat on ohi, mulla tulee aina siihen, että okei, niin kuin se kisassa tulee semmoinen niin euforia, adrenaliini tai semmoinen, sä oot niin sä menee hetken aikaa, sit sä menet syömään, sit kun se laskee, se nestehukkamäärä, sit se sun kaikki heittelee, sä oot nukkunut huonosti, elektrolyytit heittelee, pulssi nousee, verenpainet nousee, sieltä tulee ihan järkyttävä crash, ja mulla on joka kerta ollut niin kuin, vähän niin kuin, niin kuin paniikinomainen tarve, että äkki viekä mut hotelliin nyt nukkumaan. Niin kuin, että Timo, kello on 7 illalla. Ei kun mä en jaksa enää, mun sattuu maahan, mä vitun väsyn, mun pakko päästä pitkälle nukkumaan vaan, ja koko keho vaan sammuu aina. Se on joka kerta käynyt. Mutta jos jätetään toi, niin kuin toi fyysinen ominaisuus pois, koska kyllähän itsekin, kun se hetki, kun sä meet sinne kisaan ja se edeltävät hetket, ja koko se kisatapahtuma, niin ne on niin kuin fyysisesti itsellekin ihan hirveän rassaavia, koska silloin on melkoinen draivi päällä. Ja sitten tietysti on sit niin kuin sellaista tavaraa koneessa, mikä on aika nopeasti vaikuttavaa ja näin poispäin. Mutta sitten fyysisestä olosta niin kuin vaan, että niin kuin se itselle on niin kuin ollut, että mä oon saavuttanut, että MM-kisat oli aina niin kuin vuoden lopulla, ja sinne pääsi silleen, että piti käydä ensin SM-t, sitten piti käydä EM-t, ja sitten sulla oli, niin kuin, että nyt mennään MM-iin. Sun piti sitten päästä jokaisesta kisasta läpi. Ja ne kaksi ensimmäistä kisaa, ensin SM oli sellainen, että sen nyt tiesi, että sen pääsee. EM oli sellainen, että se niin kuin jännitti, mutta se ei ollut sellainen pääpanostus, niin kuin tiedätkö, että mihin laitetaan kaikki. MM-t oli sitten sellainen, että kaikki menee yhden kortin varaan. Ja se stressi ja se jännittävä ja kaikki sellainen niin kuin aika pitkän aikaa ennen sitä tähtää just siihen hetkeen. Ja vaikka sä oot niin kuin saanut sen pokaali ja sä huudat siellä, ihmiset huutaa sun nimeä, jes, sä oot voittaja, niin kun se esirippu laskeutuu, niin mä muistan ainakin 3 kertaa, että mulla on sellainen niin kuin tosi tyhjä olo, sellainen niin kuin mä en osaa oikein selittää sellaista, mutta siis se on niin kuin silleen, että en mä edes niin kuin ne ensimmäiset, kun sä tuut sen pokaalin kanssa sieltä ja sit sä selität sun nostoa ja sun tekemistä ja mitä se oli bla bla bla, mutta kun se loppuu, se hulina loppuu, niin mulla tulee ihan äärimmäisen tyhjä olo ja se saattaa kestää viikon, niin. Kaksi. Tämä on se kupla, kun se puhkee, kun sä oot ollut siinä laput silmiin, sinne avataan ja sitten useasti kisojen jälkeen sä oot muutenkin sellainen, että eletään niin kuin normaali ihminen. Syöt niin, mitä sä haluut, et mene treenaamaan. Sulla on yhtäkkiä vitun paljon aikaa päivä, sulla on energiaa, sä oot syödä mitä haluut. Sulla ei olekaan semmoista joka päivä, että sun täytyy tehdä jotain, että sä menet eteenpäin kotiin, sä tavoittaa jotain. Se, niin kuin, tosi monesti, ja Kohonenhan aina sanoo sen, että joka kisan jälkeen, niin sit se vaan itkee, hanat vaan auki ja hirveet tunnekuohot tulee ja kun se tavallaan se kupla poksahtaa. Ja mulla on ollut toi kans, varmaan pahin oli mulla ekojen kisojen jälkeen. Siis mä tulin Suomeen ja Tanskasta. Mä vaan niinku katoin pokaalia himassa. Mä muistin semmoinen tilanne, että mä katoin yöllä, kello oli 3 yöllä, mä katoin mun pokaalia. Sitten mä vaan itken, mä en tiedä minkä takia mä itken. Sitten mä olin, että vittu, tää on niinku perseessä, mitä mä nyt teen? Mä olin, että sä menet huomenna töihin ja sit sä voit mennä siitä vaikka pizzalle tai hampariin. Mä olin, että tekeekö normaalit ihmiset tällaisia? Eikö? Se oli jotenkin ihan vitu absurdia. Tuntui, että koko elämä oli siinä. Niin kuin, että, oh, no mitä vittu? Mulla, niin. Aikamoinen mindfuck. Niin kuin mulle se esimerkiksi ihan samalla tavalla se kupla siinä. Sitten puhkeaa monesti, mutta sitten kun se kupla on puhunut, niin ei mulla oikein tule mitään muuta kuin semmoinen, että no,
maanantaina takaisin töihin ja ei ketään kiinnosta tuolla, kun Suomeen menee takaisin, niin ei se kaupan kassan täti sinne. Ei sitä kiinnosta vittukaan, ootko sä voittanut, jos se keho on rakennut. Se on vähän eri asia tämmöiset marginaalilajit kuin joku sitten taas varmaan joku jääkiekko tai sitten vaikka kun, niin, tai joku Lasse Vireni juoksi silloin olympiakultta, niin se on vähän eri asia kuin mummot itki siellä silloin television ääressä ja kaupassa saattavat, jos näki Vireniä, niin sitten se oli ihan eri meininki, mutta ei niinku tuossa sen kummemmin mitään. Totta kai se on vaan se oma sisäinen semmoinen niinku ylpeys sitä hommasta, että vittu mä tein tämän, että siinä tehkää perässä. Semmoinen tulee niinku just se, tiedät varmaan Allanikin sen fiiliksen, että semmoinen, että vittu tehkää perässä. Niinku jotenkin semmoinen itselle tulee semmoinen, että nyt mä teen se. Että montako meitä on näitä, ketkä on tehnyt tämmöisiä saavutuksia. Monta niitä on vaikka Suomessa. Semmoinen käy mulla mielessä semmoisen muutaman sekunnin, minuutin ajan. Sitten se vaan tyhjennee ja elämä jatkuu. Mutta se mulle, niin kuin mä sanon, että mulla tulee, ei sitä voi verrata mihinkään, ehkä nyt liioittelen, ei se mikään masennus. Mulla tulee toimintansa, Pekka, ja tuossa kuvailin, niin se tulee sen, niin kuin tavallaan sen tyhjän tulon jälkeen. Sitten mä vasta niin kuin osaan vähän katsoa sinne, että fuck, katohan joo. Joo. Mä tein tollasen ja tota, ehkä mä ehkä vähän menestynkin. Tämä oli aika jees juttu loppujen lopuksi. Mutta siinä hetkessä, kun sä oot tehnyt sen suorituksen ja se suoritus on tehty, niin mä oon ollut hyvin useasti niin, kuin niin tyhjä jotenkin, että mulla vaikka siis ollut, vaikka siinä olisi ollut emäntä vieressä höpöttämässä, että kiva, ja mä oon ollut silleen, että mä en jaksa puhua, että otetaan nyt ihan vaan mennään istuu hotellin parvekkeelle ja siinä se vähän vuoria. Just tommonen, niin se on. Ei se meilläkin, kun tuon pro-kortin potin, se vaan meni taksiin ja oltiin vähän silleen, että hui vittu mikä homma. Ja ei sinne niinku tullut semmoista, niinku, että pitää nyt mennä heti vittu tuonne juhlistamaan, jee. Siis semmoista, ei mitään semmoista. Ei tule. Se on semmoinen, tie mitä tarkoitat. Ei selittää sitä. Mutta se on hassuttaa. Mä en tiennyt tuollaista olevaksi. Ekan kerran, kun mä sen sit niinku tavallaan koin, niin mä olin niinku ihmeissäni vähän, tiedäksä, että mitä vittua. Onko mulla onko meillä kaikki ihan hullu? Niin, nimenomaan, että menikö joku sulake rikkiä? Hei, mä joudun itse nyt kyllä pois. Jotella, Pekka. Kiitos. Moi. Kiitos, Pekka. Kiitoksia teille. Palataan taas. Palataan. Hyvä. Moikka. Onko mä liivattu tästä? Joo, lähde vaan, ei mitään hättä. No niin. Lähde menee sitä. Tuo sama homma. Jees, katsotaan Hekka. Yes. Kiitos, moro. Töpärällä. Ciao. Pakko sanoa, että oli oma kisamuisto tuli vaan, kun viime kisa mä olin Brazilian Nationals. Meillä on tosi kiva Airbnb, siellä oma sellainen. Olisiko siinä ollut jopa uimalla, jos meidän ei mennyt ainakaan uimalta, mutta meillä on oma grilli katossa, semmoinen oma aidattu piha siinä. Niin mä ootin melkein, että siellä kisoissa, mä tiesin, että okei, kun on nämä kisat olisi ohi, niin mä pääsen grillaamaan muijan kanssa, että sä istun riippukeinossa. Se oli niin kuin, tavallaan se aina se kisojen jälkeen mä aina vaan yleensä miettinyt sitä ateriaa, että vittu kohta pääsee, tiedätkö, syömään. Mäkin tiedän, että mä en ehtinyt tuossa Pekan kanssa vielä höpöstä, mutta että sillä tavalla, että mulla on niin kuin, nämä tällaiset tyhjät olot tuli vasta niin kuin, tiedätkö, loppupuolella. Ihan niin kuin, sanotaan ehkä viimeiset 3 vuotta tai viimeiset 2. Ne ei ollut aina. Että kyllä mä niin kuin osasin, että yeah! Mutta sitten jossain vaiheessa se vähän crashasi. Se niin kuin tuli. Se ei enää niin kuin, se ei tuntunut vaan jostain syystä sellaiselta kuin sen piti. Ja se oli mulle silleen, what the fuck, miksi, mitä? Ja tuollainenhan tavallaan syö sitä intoa siihen, tai sitä nälkää siitä, sitä tekemisestä. Niin kuin, että sä et niin kuin enää tavoittele sitä niin paljon. Mulla oli taas sekä, että mä en enää näe noita kisoja niin tärkeinä. Ja mä oon vähän silleen, että no, nämä on vähän kuin bodauskisat. Niin mulla ei enää tullut sitä kuplan puhkeamista noissa viimeisissä kisoissa. No. Ja silloin taas mä ajattelin, kun mä menin joku ekoihin kisoihin, että mun on pakko pärjätä, että muuten musta ei ole mihinkään, ja muuten mulle naurataan sosiaalisessa mediassa. Mä olin, niin kuin, mä olin just tullut someen, että se oli semmoinen, että nyt niin se oli tehnyt vuosia töitä, ei tiennyt tuleeko pärjää, miltä se näyttää, ja kaikki se oli niin uutta se kokemus, että sä astut lavalle ja tälleen. Että se oli niin iso juttu tavallaan, että ihmekään, kun sä vaan koko ajan mietit, että stressaat sen niin paljon, niin
tietenkin se reaktio, sen jälkeen on isompi, mutta sitten taas kun viime kisoihin mä menin sille, no mä tästä vähän diettailen, no mä ehkä vois mennä tuohon, tiedätkö, sillä elämän tyylillä. Niin joo, mutta mä en osu sitten kokemuksen tuomaan. Niin, joo. Mä muistan esimerkiksi, että kun mulla on ollut sellainen, niin kuin mä oon erittäin tunteellinen ihminen, sanotaan nyt näin, mutta kun mä kävin toiset muistaakseni, mä olin Las Vegasissa. Ekat MM:t, mä olin, niin kuin ihan, mä olin niin yllättynyt, että mä edes pääsin sinne, ja mä olin silleen, että vau, missä seurassa mä oon, ja mä olin niin täpinössäni kaikesta, ja mä tulin kolmanneksi ekos MM:ssä, ja mä olin, että what the fuck, voiko mä oikeasti minä pärjätä tällaisten ukkojen seassa, ja mä olin silleen, mä olin niin, kuin niin kiitollinen vaan siitä, että mä edes niin kuin pääsin podiumille. No, sit mä ajattelin siitä, päästiin eteenpäin ja alettiin tehdä seuraavan vuoden MM-kuntoon, niin sit se fiilis oli se, että no okei, ekana vuonna päästiin podiumille, mutta tänä vuonna me vedän koko potti. Ja se oli ehkä vähän samanlaista ajattelutyyliä, mitä Arskakin on tehnyt itsellensä, eli ei ole mahdollisuutta tulla toiseksi, on vain yksi mahdollisuus mennä, tehdä tulos ja voittaa. Mutta siinä kävi tosiaan silleen, että mä tulin toiseksi siellä. Ja verrattuna siihen, että mä tuun sen plakaatin kanssa, jee kiva, laitetaan toi tohon ja mennään nukkuun. Silloin kun mä hävisin siellä Las Vegasissa, tulin kakkoseksi, niin mä menin hotellihuoneeseen. Mä olin 4 tuntia itkin siellä. Mä olin aivan paskana. Siellä kävi mun muija hakkaa oveen, mä sanoin, että painu vittuun, mä en halua puhua kellekään. Siellä kävi ne Team Suomi. Kävi siellä niin kuin teetse vuorotelle, että hei, Allu, tuu nyt ulos sieltä. Mä olin, vittu, painukaa helvettiin. Mä haluan olla yksin. Ja siitä, mikä se tunnepurkaus on tollanen, tiedätkö, myöskin se on siinä voitojuhlat, on ollut tällaisia samanlaisia. Mutta sitten kun tollasesta mennään siihen, että tulipas punnertua vai tulipas voiteltua ja laitetaan pysty tohon. Niin tässä on nyt lähdetään vaan hotelliin nukkuun. Niin mä olin eka kerran, kun mä sain sellaisen, että what the fuck? Niin kuin, mitä tapahtui, mikä puuttuu, jotain, joku, sitten tuli vaan ihan pelkkää tyhjää, ihan koska se oli sydän jättänyt hakkaa, sellainen ihan tyhjä viiva, mikä ei nyt verrattuna mihinkään masennukseen, niin kuin mä sanoin, mutta sellaisen, tiedätkö, että ei enää saanut hetkeen niin kuin mistään niin kuin minkäänlaista intoa, ei, kaikki oli harmaa tai kaikki oli sellaista, fuck, en mä halua, en mä tuu, en mä tee, en mä. Kunnes sitten taas elämä normalisoitui. Joo. Mutta tätä mä niinku tarkoitin, että se, oli niinku, se tuli vaan niinku yksi kerta tälleen, että ei se ollutkaan sitten enää. Ja sen jälkeen siitä lähti vähän sellainen into, nälkä, mikä lienee. Sitten ei ollut enää niinku niin raivokas haluamaan voittaa. Joo. Kilpaurheilu, se on... En mä tiedä, kai se jotenkin pohjautuu sitten se intohimoon, tiedätkö, että se on vaan niinku... Kun, mitä mä tarkoitan, tiedätkö, kun tosi monen ihmisen on vaikea ymmärtää sitä, mitä vaikka esimerkiksi kehorakennus on mulle. Mä väitän, että suurimmalla osalla ihmisiä ei oo mitään niin suurta intohimoa, tai ne tiedä, niin kuin, että mitä ne haluaa tehdä elämässä, kuin esimerkiksi mulla toi bodaus. Että se ei niin loo, niin kuin, että jos sä kysyt, mikä sun juttu on. No en mä tiedä, silloin tykkää käydä kaverikas heittävä frisbee-golfia tai jotain, että se vastaa tyyliä. Että se ei ole semmoista, että mä oon kehonrakentaja. En mä sano, että kun mä treenaan, mä oon kehonrakentaja. Se on mun, se, kuka minä olen, tiedät. Se on vaan no, se, tiedätkö, ja sitä mä oon tehnyt nyt kohta vittu 15 vuotta. Ja niin kun se on, että mitä mä sanon, niin jos mun pitäisi sanoa, että kumpi mut vedään pois, seksi vai kehonrakennus, niin mä valitsin varmaan kyllä kehonrakennuksen. Mietit tarkkaan. Mä varmaan oikeasti mietin sitä. Mä valitsis. Kyllä se seksi on. Kyllä se on niin. Mä sanon sen, kun mä oon ollut koko elämäni niin vitun nymfo, että se on oikeastaan ollut mulle jopa ongelma, niin, kun, niin mä ehkä ajattelin sitä jopa siunauksena, että jos mut viedään seksi kokonaan tai se pois, niin se ei enää tavallaan kontrolloi ja ärsytä minua, tiedät sä. Okei, no mutta siis ei sitä voi tietystikään sanoa. Itsellekin ei voi sanoa, niin. Mutta toi, niin kuin, itsensä kiusaaminen tavalla tai toisella, tietynlainen sellainen
kivun kautta onneen ajattelu on ollut itselläkin läsnä. Ja se, jos se vietäisi niin kuin tavallaan pois, että kivun kautta onnea voi tarkoittaa sitä, että sä teet ihan vitusti duunia, sut tulee menestyvä liikemies tai mitä tahansa. Mutta viedään niin kuin tavallaan se, että kun sä annat efforttia johonkin ihan mielettömästi, niin se kantaa hedelmää. Että jos se otettaisiin pois tai versus seksi, niin se, siinä kohtaa mäkin sanoisin, no kyllä seksi sanoo kuntaan, että ei tässä mitään. Että... Mä en tiedä, voisinko mä mistään, mä, tai siis sanotaan, että kerrokannossa otettaisiin pois. Joo, mä voisin aika harrastaa vaikka kamppailulajeja. Varmasti tykkäisin irti ottaa mun kehosta kaikkea, treenata ja hikoilla ja näin. Mutta tykkäisinkö mä ja tekisinkö mä sitä samanlaisella intohimolla kuin kehorakennusta, niin en vittu ikinä. Niin. Mä oon itse miettinyt oikeasti vakavissaan, mä oon niinku kehorakennuksesta miettinyt jo pidemmän aikaa siirtymistä, että pitäisikö mun siirtyä kamppailulajeihin, koska se on kiinnostanut mua koko mun pienen iän ja mä en ole päässyt sitä ikinä niinku kokemaan. Se on niinku työnnetty mun elämästä joka kerta pois, mun isä on työntänyt sen pois mun elämästä, mun äiti on työntänyt pois sen mun elämästä sen takia, koska mä oon niin impulsiivinen persona ollut. Ja joka kerta mä oon yrittänyt löytää itselleen jonkun tekosyyn niin kuin siihen, kun mä haluaisin lähteä harrastamaan sitä, niin sitten mä oon, että en mä. Sitten niin kuin mä alan miettiä puntaroimaan niitä treenejä, mutta sitten taas nyt kun mä oon oikeasti alkanut ajattelemaan, kuinka loppujen lopuksi niin kuin kisallisesti, kuinka epäterveellinen tämä laji oikeasti niin kuin pitkän ajan kanssa ja juoksun kanssa on, niin kyllä mä sitten oon alkanut miettiä, että pitäisikö oikeasti siirtyä johonkin semmoiseen, missä voisi kokea sen tietyllä tavalla sen samanlaisen intohimon, koska kamppailulajit on aina kiinnostanut ja kiahtanut mua. Että mun koko treeni jutut lähti Bruce Leestä ihan niin kuin aikanaan. Että niin kuin, en tiedä. Mä haluaisin taas, niin kuin, kun mä poistun kehorakennuksesta, että sen pakonomaisessa liasmassa rakentamisessa, koska nyt mä oon ottanut semmoiset 10-15 kiloa painoa pois, ja mulla on tosi hyvä olo, niin kuin fresh olo, mä oon hyvässä kunnossa näin. Mä pystyn hengittämään, mä pystyn nukkua selälleen, mä en kuorsaa. Se ei ole semmoista, kun mä nousen sohvalta tulisesti, vaan mä vaan plop, nousen vaan, mulla, mä oon ketterä ja flexible. Mä haluaisin tavallaan jäädä tää lihasmassa, mikä mulla on nytten. Mä tiedän, että mä pystyn ylläpitämään tätä vaikka korvaushoidolla, vaikka 2 yksiköllä kasvu. Siis mä tiedän, että mä pystyn ylläpitämään tätä. Ja samaan aikaan treenaan niin kuin vaikka 2-3 kertaa ehkä painoilla salilla, vaikka tää 3-jakosta. Ja sit loput päivät, treenit, tekisin sit jotain kamppailulajeja, jotain battle ropeja, slam balleja, punnerruksia, käsillä kävelyä. Niin kuin semmoista niin kuin toiminnallista, että mä pystyn liikkua ja tehdä mun keholla mitä vaan. Tavallaan niin kuin, niin kuin, et ihan sama, heitä mulle urheilullinen haaste, mä pystyn sen toteuttaa. Tiedättekö te? Mutta eikö se ole makeata, niin kuin, sori kun keskeltä, mutta eikö se ole makeata? Sullakin varmaan, Timo, on tullut se, että sit kun sulla tippuu se paino, niin kropas tulee entistä niin kuin elastisempi, eli sä pystyt kaikki jalkojen nostot tekemään, että sä oot ihan niin kuin hämilläs, kun sä meet roikkuu johonkin tankoon, ja sit sä oot vaan silleen, että mitä tässä tapahtuu? Nää on niin kuin oikeasti kuin pölyy, niin kuin huiskis niin kuin menemään. Niin kyllä mä sanon itselläkin sen, että mä dikkaan ihan sikana siitä, että kun paino on saanut tiputettu, itsekin nyt saanut aika hyvin tuota painoa lähteä tässä näin, niin kyllä mä sanon, että vireystaso ja kaikki, niin kuin, ja se hapenottokyky, varsinkin se, että meikäläisen käy tarvittanut varmaan kohta 2 viikkoa vetää mitä astmalääkkeitä, ja sitten niin mulla on normaalisti kortison ja astmalääke, niin hapenottokyky ja kaikki parantunut, ja jaksaa niin kuin ihan eri tavalla tehdä juttuja. No mä silti tuohon, mitä sä äsken, Timo, sanoit, että se intohimo on se kehorakennus, ja että sä voisit mennä sitten vaikka kamppailulajeihin, jos kehorakennus vietäisi pois. Mutta mä uskon sillä tavalla, saattaa olla tuon väärässäkin, mutta mä ajattelen näin, että ihmisen mieli suuntautuu sellaisiin asioihin tai tekemiseen, mistä tulee jonkunlainen palkinto, porkkana. Eli sanotaan nyt, että sä oot vaikka hakenut sellaista sixpackia ja sä oot vähän aikaa tehnyt duunia, sä näet ihan pienen kurkistuksen, että siellä se sixpacki on. Niin se on se porkkana, minkä sä oot saanut ja sä oot oppinut sen käytösmallin siitä, että tämä onkin aika kiva juttu, kun mä teen duunia, niin tulee se sixpacki sieltä. Mm-hmm. Ja sitä kautta tulee se intohimo siihen lajiin. Kyllä. Se laji olisi voinut olla postimarkkikeräilö.
olisi voinut ottaa siinä kavereiden kanssa, koska kaveripiiri olisi ollut sellainen, että postimerkit olisivat syystä tai jo toisesta kiinnostaneet ja olisit niitä postimerkkejä siinä hankkinut ja vaikka kaveri olisi siinä sanonut tai useampi kaveri, että voi video, Timolla on aika päheä koko ajan. Siellä olisi ollut se porkkana. Niin. Siitäkin olisi saattanut tulla se sinun intohimosi. Se on opittu käytösmalli, mikä palkitsee. Se on kyllä hyvä pointti. Mutta mulla on se, että mä haluan olla, niin kuin, siis Tuomo sanoi, että siellä on Bruce Lee. Mä katson lapsen sitä animea nimeltä Dragon Ball Z. Siis ne oli semmoisia lihaksikkaita, että vittu, mulla on niitä nukkeakin täällä. Siis, no kattokaa nyt, jos mä katson lapsen tällaista, jos tää oli se, mitä mä ihailin lapsena, mm. niin kyllä se niinku vähän aika, sit mä niinku koen, että mä haluan näyttää tolta, mä haluan niinku vittu ala-asteella, niin kyllä se nyt vähän niinku alkaa korreloitua sit siihen mun ajatusmalliin, että miltä ihmisen myös pitää näyttää, miltä mä haluan näyttää. Ja ymmärrän täysin, mutta siinäkin se, että tota, jos sulla on se sun figuuri, mikä sulla oli ja sulla on sun mieli, että vitsi mä haluun, mutta ja sitten sä alat tekemään. Sä hinkkaat teet ja sä et saa minkäänlaista porkkana, et minkäänlaista palkintoa, syystä jos toisesta, se ei tule. Se ei tule se porkkana. Mä en usko, että sulle kehittyy intohimo siihen tekemiseen, vaan sen takia, että no tässä tapauksessa varmaan ego haluaa olla hieno, lihaksikas, isomulkkuinen, niin kun siitä otetaan se porkkana pois, et sä haluut sitä kyllä tosi kovasti, mutta sä niinku et saa sitä välietappia täytettyä, että se on se sixpack vähän loistaa, kun se vähän rutkato tuolla, menee vatsanahkaruttuun, niin se on sixpack alkaa, mutta jos se tuu, jos sä et saa sitä porkkanaa sieltä tarpeeksi pitkään aikaan, sä luovutat ja sulle ei tuu intohimoisia. Se voi jäädä sun elämään, sä käyt fillaroimassa, mä oon tehnyt tätä 25 vuotta, tää on ihan mun harrastus ollut. Mutta siitä ei tule siitä intohimoa, ainakin mä uskon. Niin siis, ja kyllä se voi olla, että se lähteekin, että missä vaiheessa se mun progressio eteneminen. Kyllä lopuelämä voi toki niinku kehitystä, tai ehkä 4-5 jälkeen, ehkä enää iän puolesta, mutta niinku mennään, että kyllä tässä olisi varmaan niinku 20 vuotta vielä aikaa melkein niinku kehittyä ja treenata, mutta se varmasti jossain vaiheessa tulee mulla sellainen, että se keho alkaa laittaa niin kovaa vastaan ja se vaatisi niin kovia radikaalisia toimintatapoja siirtyä sille seuraavalle tasolle, saavuttaa se porkkana, että sitä alkaa epäröimään, että no, että tota, se porkkana on aika pitkällä nyt. Ja, mutta kyllä mä uskon oikeasti, että sun niin kuin miettii tuossa sun jutus, mitä sä haluat tavoitella, toi mikä figuri, niin kuin sä näytit äsken. Mutta se on vaan se, että kunhan sä itse uskot siihen oikeasti siihen sun kun sä katsot sitä figuuria, sä oikeasti uskot siihen sun saavutukseen ja siihen, että sä et, niin kuin, mitä me ollaan sun kaikki universumi-juttuja, kaikki niin manifestointi-juttujakin puhuttu ja kaikkea, kunhan sä itse uskot siihen, etkä sä menetä sitä toivoa siihen sun uskomisessa, siihen sun saavuttamiseen, niin silloin sulla on se mahdollisuus saada se porkkana niin kuin oikeasti siihen ja saavuttaa se oikeasti se, mitä sä haluat, mutta jos sulla on se, niin kuin, että no en mä tiedä, vittu, tuolla on vieläkin, en mä tiedä. Jos se menee vähän sellaisesti, että se alkaa olemaan sitä niin näin vähättelyä, niin, kuin, niin totta kai tuntuu, että sä saa treenaa enemmän, ja sit sä treenaat kohti ihan liikaa, jolloin se hyötysuhde katoaa käytännössä. Nyt te ihanat miehen köriläät, mun täytyy sanoa teille myöskin moikka. Joo, eipä mitään, jääks tuomata right. Hetkessä aikaa hypättää. Joo, voin mä hetkessä. Kiitos, Alvaro. Kiitos. Hei Tuomo, meidän viime podcastin jälkeen yhden kerran ollut huono, paha painajainen. Ai joo. Eli ei ollut, mulla on yhden kerran vaan painajainen, niin kun sä kyselit silloin, että onko ollut, niin 5 yötä takana vai 6 yötä, niin 1, kun ennen se oli joka yö. Mulla oli 2 päivää, mä en tehnyt käytännössä yhtään mitään, koska se ensimmäinen, minkä mä tein sulle, mä tein se tosi voimakkaan. Jolloin, ja mä tein sen niin voimakkaan, ja mä oikeasti tähtäisin siihen, että sä et tule näkemään enää koskaan mitään sellaisia juttuja. Eilen halusin vielä niin kuin tehdä, ja mä päätin sen, että se on niin kuin mun käytännössä viimeinen, semmoinen, minkä mä teen. Totta kai, jos sulla tulee, niin informulle mä voin totta kai kokeilla juttuja. Mä päätin sen, että mä haluan nyt yrittää niin kuin niin voimakkaasti ja silleen, että
että niinku, et ne olisi kaikki poissa oikeasti sulta. Että se, että sä olisit päässyt siitä kaikesta, että sä siitä skeidasta sen skeidan läpi, ja ne olisi, että unholaa ne asiat, ja ne ei tulisi piinaamaan sua enää suunnis. Että sitä mä niinku... Toivotaan. Joo. Ne oli pitkä aikaa poissa, ja sitten ne yhtäkkiä taas alkoi, niin se oli vähän sen, että ei vittu taas tai jättä. Mutta mä en tiedä mikä tässä on, niinku mä sanoin sen jälkeen, että mä en tiedä niinku mikä tässä on tässä Senian kämpässä, että musta tuntuu, että onko se siinä, kun Senian tämä asunto on niinku, tää on ihan melkein luonnon keskellä tämä kerrostalo, niin tota niin taas mun alueella mä asuin ennen ihan melkein metsän keskellä käytännössä mun, ja mä jouduin sieltä muuttaa sieltä kämpästä, koska mä jouduin niinku evakkoasuntoon hetkellisesti, kun mun asunto meni remonttiin, niin tota mä en ole nyt luonnon keskellä. Niin musta tuntuu, että joka kerta, kun mä menen mun omaa himaa, niin mulla nousee semmoinen järjetön niin kuin impulsiivisuus, aggressiivisuus, semmoinen, että mä niin kuin vituttaa kaikki, mua ärsyttää kaikki, mua ärsyttää ihmiset. Mun tekee mieli käydä kaupassa keskellä yötä, että mä en näe ketään käytännössä. Mä en halua kellekään moikkaa. Mutta sitten kun mä tuun tänne näin, niin musta tuntuu niin kuin monesti niin kuin aamuna silleen, että aah vitsi, että on ihana aamu, ja sitten niin kuin tuntuu, että energiat on niin kuin jotenkin balanssissa, ja pystyy tietysti kaikkea parannusjuttuja tekemään, näkee asioita ja kaikkea, niin kuin, että on niin kuin semmoisessa niin kuin balanssissa. Mutta onhan se totta, niin kuin, että metsän keskellä on, niin onhan se ihan eri. Ja siis mä olin tosi, mun otti yhteyttä Snapin kautta, tosi henkinen ihminen. Ja se kertoo, että se harjoittaa sen miehen kanssa kaikkia näitä juttuja ja katsonut just näitä meidän podcasteja ja hehkutti äijää ihan hemmetisti ja kaikkea. Ja tota niin sen kanssa keskustelin, niin sit se sanoi, että sun pitää niinku vaan lähestyä niinku luontoa justiin. Ja sitten mä tein mun siinä IG-storissahan mä chippailin, mä hävetti, kun sä tuli yhtäkkiä joku tyyppi vastaan, kun meikäläinen kävelee sen sammalten päällä tyyliin, tiedätkö, metsän lähettyvillä keskellä yötä. Mä kävin reenaa ulkoreeniradalla ja tälleen näin. Sitten se sanoi vaan, että hän ajatteli lähinnä, että sä olet käynyt jossain avannossa. Ei, mä avantojuttuun harrasta sen takia, että kun mä aikanaan kärsin aika paljon eturauhasta noista tulehduksista, ja mä kokeilin kylmäsuihkujuttujakin pitkään, ja saman tien alkoi tulla kaiken maailman niitä semmoisia, että ihan koko skodis niin kuin, palleille ja tälleen, niin mä lopetin sitten sen, että ei pysty. Joo. Mulla on ollut niinku keho aina niinku tosi hyvä. Ja mulla on niinku lahjakas keho, siis että se kaikki mitä mä oon tehnyt mun keholle, niinku aineet, lääkkeet, sun muut, niinku, että se mun keho vaan niinku selvii, ei mulla tule finnejä tai mitään, tiedät sä. Et yksi finni mulla on, vittu, kato, tuossa. Tuo oli ihan järkyttävä tulehtumis. Mutta ei mitään, mulla on tosi ihmeellinen keho, että se ei, niin kuin, ei ole mitään eturauhasvoimia, verenpaineongelmia, ei mun kasarot ole korkealla, ihan niin kuin ainesilleen vittu, ei vieläkään mitään tiedä, että tyyli on ollut. Silloin... Joo, mä tiedän, nyt kun mä voin sanoa, että nyt musta tuntuu, että nyt kun mä oon täällä ruokavalio, mutta mun tulee nyt, tuleeko mun nyt... Tästä mun piti kysyäkin sulta, miten se on nyt mennyt. Joo. On mennyt hyvin, että ainoa, että mä joudun tuossa, kyllä mä tuossa viikonloppuna kävin vähän ottaa kuppiin, mutta vedin silloinkin sokerittomia niin kuin noit, aika lailla noita juomia, mutta siis niin kuin tuossa sitten tankkailin, tai niin kuin meinasin, että olisin tankkaillut, sitten mä ajattelin, että en, mulla oli ihan hirveä olo seuraavana päivänä, kun olin ottanut siinä, niin sitten mä olin sen jälkeen vaan muuttelee, että oikeasti vedät sä ihan oikeasti tuohon huono oloon, vedät sä tuon jauhelihaa. Mä sanoin, että vedän. Mä vedän, että mä oon täällä ruokavaliolla, en mä rupea vetämään, mä en rupea joustaa tästä. Että ainut, minkä mä eilen tein poikkeuksen, että kun tuo jauheliha ja toi liha alkanut maistua niin skeidalta, niin mulla oli pakko ostaa semmoinen salsa, semmoinen kastike, missä on tosi vähän hiilareita 100 grammassa, niin sitä saattanut 100 grammaa laittaa, että vähän saisi tietää jotain makua. Ei... Joo, tolleen. Joo. Siis mä olen vähän alkanut tekemään samankaltaista. Mä oon jättänyt vähän hiilareita syömättä, mutta ihan vaan omaa laiskuttaa. Mä oon alkanut juomaan kananmunia, vaikka mä en jaksa syödä. Mäkin juon niitä. Mulla on omega-3 kananmunia, mä heitän 8 mukia juon, se on 10 sekuntia mennä tätä ateriaa. Sen mä saatan syödä banaanin päälle tai... maksaa, saataisiin syödä sitä raakaa maksaa just päälle siihen. Sitten esimerkiksi eilenkin
niin mä kivaan sen loppuillasta vaan just jauhelihaa ja sitten siinä on salsaa, mitä mä olin just laittanut, niin mä vaan lappasin iltapalkkoon 300 grammaa siitä vaan. Et joo, joo. En mä tiedä, tuntuu toimia tosi hyvin ja uskomattomasti. Joo. Kyllä mä syön hiilareita siis näin, mutta mä oon niinku tosi paljon lihapainotteisesti, että mun ruokavali koostuu tosi paljon punaisesta lihasta. Mut tolleen mä... Niin, tolleen mä siirryin. Mä olin itse tolleen samalla lailla, söin niin kuin äijä. Joo. Mä söin kanssa, mä otin niin kuin hedelmistä pääsääntöisesti. Mulla oli alkuunsa, joo, mulla oli kaurapuuroa ja mulla oli jotain hiilareita. Sitten mä olin tiputtanut niitä pikkuhiljaa. Mä ajattelin, että en mä mutta vilja jäänyt pois. Mä en halua enää mitään vastaakaan. Mä etin sen pois. Mä ajattelin, että nyt mä korvaan niin kuin hedelmillä ja juureksilla. Ja sitten mä olin tiputtanut niitä juureksia ja hedelmiä pikkuhiljaa pois. Ja sitten mä huomasin, että mä olinkin, ajattelinkin, että miksi mä en voisi olla kokeilla, niin kuin, että toiminut, että on ollut kyllä tosi hyvä, no, että on siis, tykännyt kyllä. Itsellä niin huomannut, että yleensä jos mä tiputan hiilarit, tulee se tyhjä alo. Ja mä oon flätti, mä oon liian flätti, mun glykogeeni varastuu alle 50 nyt, tai 50%, mä oon ihan tyhjä. Ja ei mua väsytä, mun keho voi hyvin. Mulla on energiaa, en mä hirveän vahva, mutta silleen niinku, tai sen supervahva paine, mutta niinku, se ei vaivaa mua, se mä oon ollut flättinä. Mä en tankannut itteni täyteen 3 kuukauteen. Niin, mutta äijä on hyvissä paineissa kumminkin. No silleen ihan kiva, tai niin mun tilanne just kun mä mietin sitä kisaa, jos mä menin sinne kisaa vaan, niin se mikä mun pitäisi tehdä, mun pitäisi täyttää itteni, treenata 2-3 viikkoa tosi kovaa ja saada sen vanha liha takas, sieltä tulee hetkessä pop. Mm. Ja sitten kiristä se siitä ylläpitänsä, koska nyt mä oon niin ollut niin flätti, että se lihaskin alkanut vähän silleen, tiedätkö, että pitäisi herättää ja käynnistää se ja sit vaan. En mä tiedä, mä veikkaan, että kyllä mä oon miettinyt, että kyllä mä vedän nyt, niin kuin meillä tulee vuosi täytä, tuossa 28. päivä tätä kuuta, niin ollaan hotelli ja tuommoista varattu, niin kyllä mä sanoin, että kyllä mä sit se aamu. Kyllä mä sen aamupuffa haluan niin oikeasti nauttia pitkästä aikaa, että kyllä mä tankkailen ja tälleen näin. Että kyllä mä mietin, että miksi täällä karnivoren ruokavaliolla ei voisi olla periaatteessa, että välillä vetäisi tietysti semmoisen jonkun tankkauksen. Että on useamman viikon niin kuin oikeasti sillä ja sitten vetää useamman viikon jälkeen yhden kovan tankkauksen. 3-4 viikon välein tiedät, että sä oot niin, niin. Se voi tehdä niin. Jotain kilppareille sun muille, että mineraaleille sun muita. Että kyllä se keho pystyy ja se kerkee, kun sä oot tarpeeksi pitkään, se alkaa adaptoitumaan siihen, tiedät, että se alkaa tasoittua. Ja sitten shokkiefekti tankkaat sen. Vähän niin kuin mitä me tehtiin, Mikakin teki mulle silloin sillä kisadietillä, että nyt syöt niin kuin sen 18 tuntia, niin mitä ikinä vaan pystyt. Ja kyllä mä uskon tohon. Sä huomaat sen ihmiset, joilla on lihasmassa, niin kuin minä siinä, ehkä normaali 80-kiloinen, ei sitä tajua ja tunne. Mutta mä aina sanon tätä, että miksi me tiedetään tosi hyvin kehon toimintaa, me kehorakentaa, niin miettikää sitä, että teidän kehos vaikka auto, ja teidän lihasmassan määrä tarkoittaa sitä, kuinka suuri teidän auton kone on tilavuudeltaan. Jos teillä ei ole paljon lihasta, teidän auton kone on vähän niin kuin 1.4 Fiat Punto. Mutta sitten taas, jos sä oot 115 kilon kehorakentaja, se on vähän sama asia kuin 6 litran V12 tuplaturpalla, että se, niin kuin oikeasti, se on niin kuin iso kone. Ja sitten kun sinne heittää bensaa sisään tai se tankki on tyhjä, niin ne efektit on paljon rajumpia aina. Jos sä oot flätti, niin sitten kun sulla on niin iso kone, niin ei se pienen energiamäärä, se ei pysty toteutumaan. Se pätkäsee heti sen matkan. Sanotaan, että sä tankkaat niihin molempiin autoihin litran verran bensaa, niin kumpikohan pääsee pidemmällä, no se Punto. Mutta sitten taas, jos sä laitat sen tankin täyteen, niin kuinka pääset pidemmälle, nopeampaa sä pääset, no sitten se Bentley tai se iso koneiden auto. Niin aina tämmöiset jutut, niin kuin tankkaukset ja flättit, olotilat sun muut, niin mitä enemmän lihasmassaa sulla on, sitä enemmän ja suurempia efektejä sä huomaat. Tähän vaikuttaa myöskin toki se, että missä rasvaprosentissa oot. Et jos sä oot läski, niin ei sun hormonitoiminta ja glukogeenit ja insuliinit, ei se ole ihan sama asia kuin sitten, että kisakunnossa lähtee vaikka tankkailemaan. No kun mäkin veikkaan, että tässäkin vaikuttaa aika paljon sekin, että kun, tiedätkö, kun tässä tulee niin valtavat määrät, tiedätkö, proteiinia kehoa loppujen lopuksi, kun se on se rasva ja proteiini, joka on se sun energian lähde, jolla sä niin kuin oikeasti elät niin kuin sen päivän, niin kuin, että se on se sun ravinnon lähde. No kun aminohapot on niin vitun mielenkiintoisia, kun ne vitun toimii niin monessa asiassa. Ei se ole kaikki ajattelevaa, että proteiini kasvataan lihasmassa. No joo, se on yksi niiden tehtävä, se on syy, miksi... Yksi suuri syy, minkä takia me syödään sitä proteiinia keurakennuksessa, mutta kun proteiini tai aminohapot, niillä on
kymmeniä tehtäviä. Ne rakentaa hormoneita, ne tasoittaa sun verensokeria, liikuttaa kaasuja, mineraaleja sun veressä, ne täyttää sun lihassolua nesteellä ja vaikuttaa tulehdustiloihin sun muuhun. Niillä on niin paljon lukuisia tehtäviä. Sitten kun sä syöt laadukasta proteiinia hirveät määrät ja keho on niin vitu fiksu, että se osaa ottaa sitä proteiinia muuttaa sitä sellaiseksi muodoksi energiaa, mitä sun keho sillä hetkellä tarvii. Jos ei sulla ole hiilari tai pää ykkösluokan energiaa, niin se osaa käyttää sitä proteiinia vaikka energiaa tai sitä rasvaenergiaa. Tai jos ei sulla ole tiettyjä aminohappoja sun kehossa, niin sun keho pystyy tai BCA-aminohappoja, niin sun keho pystyy valmistamaan niitä aminohappoja, BCA-aminohappoja monesta muusta, niin kuin EAsta esimerkiksi. Tai muista BCA-aminohappoista. Se on mielenkiintoista proteiinissa, kun kaikki on ajattelee, että proteiini on energia ja muuta, mutta sun täytyy ymmärtää, mitä oikeasti aminohapot on, miten se toimii. Se on mielenkiintoista sen takia, kun tämä carnivore-dietti, miten se keho lähtee muuttautumaan ja adaptoitumaan sen ruokavalioksi. Sitä proteiinihan sulla on varmaan ihan niin grammaalisesti, jos me puhutaan niin laadukkaasta proteiinilähteestä. Me ei puhuta proteiinista, mikä tulee jostain riisistä tai kaurahiutaleista, vaan niin oikeasti eläinproteiinista. Niin paljon sitä tulee sit päivän aikana, sit niin yllin kyllin, että sä saat tarpeeksi proteiinisia ja lihasmassan kasvatuksen ja proteiinisynteisiin, ja sitten sitä ylimääräistäkin proteiinia, mitä se keho osaa sitten hyötykäyttää muihin tilanteisiin, jolloin sä et nussi sitä sun insuliinituotantoa, että sä et ruokki rasvasoluja esimerkiksi insuliinin väärään aikaan, tai se toimii eri tavalla, ja sen takia tuo mielenkiintoista, miten se väsymystila ei välttämättä tuu, ja se on se paasto. Se paasto on just se, mikä on mun mielestä tässä jotenkin, mä oon alkanut dikkailla. Se on jotenkin niin mageeta, tiedätkö, se, että kun sä vedät itsesi yltä kyllä, sen niin kuin sun nälän tunteen, sä niin kuin haihdutat sen pois sille ruoalle. Sä oikeasti syöt niin paljon, että sulle ei enää ole nälkä. Niin sitten niin kuin se, että miten sä pystyt paastoamaan, siis se paaston määrä, miten se on niin järkyttävää, että sä huomaat yhtäkkiä se, että oho, 10 tuntia on mennyt, mulla on aika hyvä olo vielä tässä. Ei ole itse asiassa nälkäkään, voisi vielä vetää tuossa 4 tuntia vielä vaikka paastolla, että sen jälkeen katsoa. Mut sitten tässä on vaan tässä ruokavaliossa on itsellään huomannut sen, että niin kuin mä oon storeihin jakanut juttua, niin välillä tämä antaa niin järkyttäviä, tietsä, hormonipiikkauksia, että sille ei ole mitään rajaa. Eli jos sua oikeasti vituttaa sen päivän aikana, niin sua vituttaa oikeasti 5-kertaisesti. Siis se on jotain aivan käsittämätöntä. Mutta sama tunne on vähän siinä, että jos sä tunnet hyvän olon tunnetta, niin se tuntuu, että se tulee niinku moninkertaisena, että sä arvostat sitä jotenkin. Ja tuntuu, että se on niinku mieli reagoi. Voiko se olla sitten verensokereihin ja tankkauksiin liittyviä tuolla? Varmaan. Jos sä oot tankannut sunnuntaina ja tiistaina sua vituttaa, niin se voi liittyä siihen kanssa sitten. Se voi olla, ja sitten taas tässä ruokavaliossa on se hyvä, että kun tässä loppujen lopuksi syödään paljon lihaa, ja ideana olisi se, että syödään semmoista rasvasta niin kuin lihaa tai rasvaisia niin kuin proteiinilähteitä, että sä saat sitä rasvasta, sitä energiaa myös, niin mä veikkaan, että se rasva on myös se, mikä tuottaa sitten taas sen niin kuin haippi ja sen hyväolon tunteen taas, niin kuin varsinkin ihmiselle, jolla on ADHD-taipumusta. Niin totta kai se aivot toimii eri tavalla, kun ne saa riittävästi rasvoja tälleen. Mutta täällä on ollut hanorissa, kun sä puhuit omega-3 kananmunista, kun mä oon yrittänyt niitä metsästää nyt, niin mä en meinaa löytää niitä niinku mistään, kun tuntuu, että niitä oli ennen, vähän väliä tuli vastaan. Joo, siis mä käyn sellaisessa erittäin kalliissa kaupassa täällä. Niin kun, se on aina, mistä löytää niin esimerkiksi valkuaisia, omega-munia, sellaisia riisihiutaleita, joita mä tykkään käyttää. Mä joudunpa niinku käydä mun ruokavalion takia tommosessa tosi tyyrissä. Siellä on ihan hyvä palvelu, se on tossa lähellä. Oikeastaan me mennään sinne sitäkin, että se on lähellä, mutta tosi kallis mielestä, mutta ei täälläkään se ole niin helppoa saada. Esimerkiksi se on ainut kauppa, vittu varmaan koko, missä on vaahterasiirappia. Eikö mä yritän vaahterasiirappia sitä mun maksan syömistä varten, kun mä syön maksaa, ja mä dippaan ne raan maksapalat, vaahterasiirappia ja Himalajan suolaa syö silleen. Niin ei mistään löytänyt, mutta sit toi kallis kauppa, missä mä käyn, niin et en mä tiedä varmaan joku, mikä Suomessa on siellä, onko se S-Marketti nykyään, mikä on sellainen Suomen kallis ruokakauppa? Alepa. Alepa? Se on aivan Alepa ja K-Marketti. No ihan järkyttävää. K-Marketti oli aina kallis kyllä, joo. Joo. Niin mun piti sitä kysyä, että tiedät sä, että tuolla karnivorella on, kun mä katsoin niitä jenkkiläisiä, noita kaikki karnivoraajia silloin joskus vuosia takaperin,
niin ne puhuu jostain sellaisesta luontaisesta hunajasta. Mä en muista, se oli erikoinen nimi sillä hunajalla. Niin se on ainut hunaja, että sitä saa vissiin jostain tuommoisesta kunnon luontaisesta kaupoista, se on törkykallista, mutta siinä on aivan hemmetin minimaalinen hiilihydraattimäärä, kun se on täysin sitä ilmeisesti puhdasta sitä jotenkin hunajaa, niin sitä tosi moni käyttää karnivorella, sen takia kun siitä tulee ilmeisesti niin vähäiset niin kuin noi, jotenkin noi hiilihydraattimäärät. Mä en muista, mikä juttu siinä oli. Siinä oli jotain muitakin niin kuin tärkeitä, hyviä ainesosia, minkä takia ne vetää sitä. Mutta se on ainut semmoinen niinku cheat juttu periaatteessa karnivorelle. Mä ostin just vähän aikaa sitten, mä näin mustaa hunajaa. Me oltiin reissussa. Mä en ole itse maistanut sitä. Vittu, oota, mä haen sen. Oota ihan sekuntia. Joo. Juttele vaikka mukavia jollekin. En mä tiedä, oota. 10 sekkaa mä menin hakemaan. 10 sekkaa mukavia. Ai saatana. Joo. Se on hyvä jutella kameralle yksikseen tässä, kun ei tässä ole ketään jubailemassa takas. Mä just, mulla oli pakko heittää välikommentit tuohon, kun sä menit tuonne. Mä sanoin, että se on hyvä jutella tässä näin kameralle, kun ei ole kukaan vastaamassa takas yhtään mitään, kun striimit on niin helppoja, kun siellä tulee aina kysymyksiä. Joo. Mustaa hunajaa. Hommat muuttaa. Ja mä en ole avannutkaan tätä, nyt aukeaa. Ei muuten aukeaa. Sitten saa joku kohtaus tässä lähetyksessä. Ah, vittu vaan tiukalla. Saatamme kiertää. Okei. Musta on, että se selitti jotain, mutta siis katsotaan. Tämä pitäisi olla ilmeisesti vitusti vahvempaa. Näyttäähän siirapille melkein. Saatana, vittu, mä haluaisin syödä tätä nyt tällä hetkellä. Tää ei ole niin makea, mutta tässä on enemmän hunajan makua. Olisiko tää just niin, sellaista, mitä äsken sanoit, että... Toi on sale ja sitä, just sitä semmoista, mistä mä puhuin. Se on, sitä ei tarvitse ottaa hirveän määrin, mutta sitten saa valtavan energiamäärän, kun se oli, vai mitä se oli siitä? No tässä ei ollut kyllä, kun normaali hunaja on semmoinen kuin wow, tiedät, se makea. Joo, kyllä. Tää joo. Tässä on hunajan makea. Mutta tuliko siitä vähän semmoinen fiilis, että ihan kuin olisi niin kuin tietyllä tavalla niin kuin vastakohta, kun olisi syönyt jotain maapähkinävoit periaatteessa? Ei. Tämä ehkä mä sanoisin, että maistuu enemmänkin sieltä, että... Hunajassa on tehty miedompaa. Niin. Se blendattu vetetä tai... Mä vaan näin mustaa hunajaa. Tää maksoo 8 €. Joo. No ei paha. Ei oo paha. Kyllä. Pakko alkaa kyllä lopettele, kello on niin hemmetin paljon. Joo, eipä mitään. Tässä tuli yli 2 tuntia se, että hei, kiitokset kaikille ihmisille, kiitos Tuomolle. Käykää tsekkaa description boxi ja nähdään ensi jakson parissa. Yes. Moro.